eriarvoisuuksien rakentumisesta koulussa puhun tänään ja puhun tuolta, mistä vaikka tulisi. No, työhommina on tuolta Helsingin yliopistolla. Mutta mä ajattelin, että mä kerron niin oikeastaan neljäs pätkäs tästä jutusta, jotka liittyy aina vähän toisiinsa, mutta kuitenkin yritän pysyä jossain järjestyksessä. Eli mä kerron ensin vähän siitä niin laajemmin, että mistä mä tulen ja miksi mä ryhdyin tekemään tällaista tutkimusta ja jatkan tämän tyyppisten teemojen kanssa edelleen. Sitten mä kerron siitä, että mitä mun mielestä on kriittinen kasvatustutkimus, minkälaisia asioita mä haluaisin, että se ottaisi huomioon siinä vaiheessa, kun musta ryhdytään tekemään. Sitten mä kerron siitä, että miten koulussa eri tavoin toiselta tuotetaan ja keistä kaikista tulee siellä toisia ja mikä se niin kuin dynamiikka on. Ja mitä sitten tehdään niille, joista on tehty toisia. Eli kuinka lyhytään tämmöisiä erilaisia järjestyksen laittamisen ja normaalistamisen ja ulkopuolelle ulkoistamisen niin kuin systeemeihin sitten, niin kuin, kun on ensin toiseksi tehty. Nämä liittyy toisiinsa, että monesti samaan aikaan sekä tehdään toiseksi, että sitten voidaan jo vaikka laittaa järjestykseen, mutta kuitenkin niin kuin näin. Ja se, että mistä mä itse tuun, niin mä oon syntynyt itäsuomalaisessa kaivosteollisuuskaupungissa maanviljelijäperheeseen. Ja tavallaan niin kuin nähnyt jotenkin siinä sellaisen, mitä nyt sanoisin, maaseudun maanviljelijä versus kaivostyöläisen tällaisen niin kuin asettelu siinä. Ja sitten mä oon tullut Helsinkiin lukioikäisenä muuttanut ja siinä vaiheessa niin tutustunut jotenkin tämmöiseen niin keskiluokkaiseen Helsinkiin, voisi sanoa, ja käynyt sellaisen lukion myöskin, joka ehkä niin sijoittuu sinne niin kuin, eli lukioihin jossain mielessä. Ja sitten mä oon itse tullut katsomusvähemmistöstä suhteessa sekulaariin luterilaiseen niin kuin tähän katsomusenemmistöön, että mä sen määrittelen. Ja sitten mun ala-asteen siis oppilaat on ollut 7 eri katsomusta. Et mä oon nähnyt sen tyyppisiä juttuja siellä koko ajan. Ja sitten tavallaan tämän kautta, että mä oon elänyt siellä maaseudulla maatilalla ja sitten mä oon muuttanut Helsinkiin, mä oon nähnyt myös sellaisia asioita, että miten niin käsitys naiseudesta tai tyttöydestä tai muuta, niin on hyvin erilainen riippuen siitä, että minkälainen konteksti on ja millä tavalla niin kuin tätä sukupuolta eri paikoissa tehdään, mitkä on odotukset ja miten ne voi ollakin aika erilaiset eri paikoissa. Eli tämän tyyppisiä asioita on joutunut miettimään, mutta sitten mä oon myöskin omassa niin kuin lähiympäristössäni niin paljon nähnyt erilaisia juttuja, joiden kautta tuotetaan toiselta, ihmisiä ulkoistetaan niin kuin tavallaan erilaisiin paikkoihin, laitetaan säilöön, se säilytään liemeen, että pois yhteiskunnassa tietysti mielessä niin kuin pois ikään kuin häiriköimästä. Ja monenlaisia juttuja, että kuinka esimerkiksi vaikka erityisopetuksen tai jonkun kautta ollaan tuotettu semmoinen, että ikään kuin ensin sä käyt erityisluokan ja sitten sen jälkeen sä oot erityissiteetä ja sitten sun pitäisi olla erityisammattia ja lopulta sulle ei ikään kuin olekaan niin kuin samoja chansseja enää yhteiskunnassa. Se on sen takia, että sä oot aloittanut sen niin kuin sympatia siellä erityisluokalla. Ja niin kuin monia tämmöisiä näin, eli kohtaamisia ihmisten kanssa ystäväpiirissä omassa niin kuin lähipiirissäni muutenkin. Sitten mä oon ollut koulussa opettajana, mä opiskellut opettajaksi ja törmännyt siellä semmoisia juttuja, että mä kohtaan semmoisia niin kuin epäoikeudenmukaisuuksia, joista mä en saa kiinni, mikä tässä on. Mä tiedän, että tää on niin kuin oikeasti tosi epäoikeudenmukaista, että tapahtuu, mutta mikä se juttu on. Ja sitä mä lähdin niin kuin tutkimaan siinä. Että mä halusin niin jotenkin päästä kärrylle, että miksi tämä menee näin, tämä asia. Ja niin kun, että miten tämä voisi jäsentää, voisiko se olla jotenkin toisin. Se niin kun oikeastaan tästä mun niin kun omasta taustasta. Ja sitten jos ajattelee sitä, että mitä niin kun mun mielestä on kriittinen kasvatustutkimus, niin tästäkin mä oon kirjoittanut jossain näkökulmasta niin kasvatuslehteen viime vuonna. Löytyy siitä tarkemmat koordinaatit, jos olette kiinnostunut. Mutta lähinnä se, että mä kritisoin tämmöistä niin kuin metodologisesti nationalistista ja koloniaalista tutkimuksen lähtökohtaa noin niin kuin ihan yhteiskuntatieteissä ja sitten myöskin kasvatustutkimuksessa ja koulutustutkimuksessa. Eli tavallaan se, että ikään kuin kansakunta, valtio, yhteiskunta on ikään kuin tämä blokki tässä niin kuin ajattelussa ja sitten tästä tulee ikään kuin tämmöinen maailman niin kuin luonnollinen lähtökohta, eli sekä sosiaaliset, poliittiset ja
ja siis tieto rakentuu niin kuin tämän kautta. Että ajatellaan, että tämän kuuluu tänne. Meillähän on valtiot ja meillä on tällaiset systeemit. Ja se, että mikä niin kuin tässä on että miten niin kuin nämä vahvistaa nämä eri tavat toisiaan, niin esimerkiksi tällaisia asioita on sanottu, että mitä metodologinen nationalismi, mille kaikille se on sokea, niin sille, että kansallisvaltiosta on tullut hyvin keskeinen niin kuin tällainen moderniteetin perusyksikkö. Eli tavallaan unohdetaan se historia ja ikään kuin eletään, että tätä ei olisi ollutkaan. Ja sitten toinen on se, että otetaan tämmöiset niin kuin kansalliset niin kuin puhettavat ja agendat ja lojaliteetit ja historiat niin kuin annettuina, eikä problematisoida niitä tai analysoida niitä. Eli tavallaan se, että mikä diskurssi on, missä valtiota ja kansallisvaltiota toistetaan uudelleen, mitä yhteiskunta tai valtiosta haluttaisiin tällä hetkellä, että mitä pitäisi tyttöjen tutkia. Tai että pitäisi vastata tämmöisiin kysymyksiin suhteessa kouluun, jotka tukee sitä valtiota, niin tämä on niin yksi kysymys. Että onko tutkimus tehtävä vain palvella koulua tai valtiota, vaan onko sieltä muutakin kriittinen tutkimus. Ja sitten se, että ikään kuin tällaiset niin kuin ihmisten suhteet, verkostot, liikkuvuus, joka niin kuin on monisuuntaista ja monitasosta ja monin rajojen yli menevää, niin ikään kuin pakotetaan niiden valtion rajojen sisäpuolelle ja esitään ihmisiä niin kuin olemasta yhteyksistä liikkumasta näiden niin kuin yli. Ja sitten se, että miten helposti aletaan puhua siitä, että on ikään kuin meidän yhteiskunta ja sitten on niiden toisten valtiot tai nationalismi. Ja meidän demokratia ja sitten niillä on sitten jotkut muut järjestelmät. Eli tulee tämmöinen erottelu helposti, että ikään kuin nämä läntiset yhteiskunnat on jotenkin vain yhteiskuntia ja demokraattisia yhteiskuntia, mikä herättää monia kysymysmerkkejä. Ja sitten niillä toisilla, jotka eivät ikään kuin edusta tätä, niin sitten on joku muu systeemi, joka määritetään lähtökohtaisesti vähempiarvoiseksi. No sitten jos ajatellaan sitä, että on metodologisesti nationalistinen tutkimus, joka ei kyseenalaista näitä, niin se on myöskin kolonialista, koska tämä koko moderniteetti on rakentunut aina suhteessa siihen toiseen, joka on tämä kolonia. Jos ei ole 1500-luvulta lähtien ja sitten valistuksen aikana ja näin eteenpäin. Eli tavallaan se, että koko ajan on tämä vastapuoli, että se mikä täällä kuvataan edistykseksi ja näin, niin sitten siellä on se taantumus. Tai kun täällä on järki, niin siellä on uskomukset ja näin päin pois. Eli tehdään koko ajan tämmöisiä niin kuin jakoja siihen. Ja sitten tavallaan, kun täällä on se loistukkuus, niin siellä on sitten se kaikki ikään kuin kurjuus tai muu sellainen. Ja myös sitten se, että myöskin niin kuin talousjärjestelmä, kapitalismi on keskeinen osa niin kuin modernin valtion ideaa. Eli ne on ollut myöskin siinä hyvin keskeisesti toisessaan kiinni. Ja se, että valtio toimii niin kuin myös tällaisten niin kuin taloudellisen eliitin niin kuin etujen suojelemisen ja etujen äämisen ja omaisuuden, niitä joilla on tätä tämmöistä omaisuutta, niin se on suojelut. Niin nämäkin on mun mielestä tärkeä ottaa huomioon, eikä ikään kuin unohtaa, että tällaisia lähtökohtia on. Ja sitten jos ajatellaan, miten tämä liittyy sitten kouluun ja niin kuin kasvatustutkimukseen, niin se, että jos koulua ajatellaan, että ikään kuin se on tyhjiö, tällainen neutraali tyhjiö, joka irti tästä näistä kaikista, irti tästä valtiosta yhteiskunnasta tai valtioyhteiskunnasta, ja ikään kuin, että siellä voitaisiin tehdä ihan mitä tahansa, niin silloin me unohdetaan, että siellä on ihan hirveästi näitä juttuja, jotka jo itse asiassa tulee siitä sinne kouluun. Ja se, että kun ajatellaan, että koulu tai massakoulutusjärjestelmä itsessään on syntynyt nimenomaan uusintamaan tätä valtiota kansalaisuuden ja muun kautta, niin silloin tietyllä tavalla koululla on jo tietyt perustehtävät. Ja se, että jos ajattelee, että mitä tehtäviä koululla on, niin esimerkiksi se, että sivistetään, minkä voi laittaa myös sitaatteihin. Eli tuotetaan tiettyjä niin kuin, tietoja ja taitoja. Voi kysyä, kenen tietoa, mistä näkökulmasta ja mitä siitä kenellekin seuraa. Ja tiettyjä maailman näkemisen tapoja. Ja sitten pätevöitetään tutkintojen kautta asettamalla ihmiset erilaisiin yhteiskunnan hierarkioihin. Ja sitten tavallaan se, että tämän pätevöittämisen kautta syntyy myöskin sitten niin tavallaan tämmöisiä, että kelan oikeustietoon. Onko se eliitin tietoa, onko se eliitin suojaama esimerkiksi, pääseekö sinne vasta tietyllä tasolla. No sitten yhteiskunnan niin kuin hierarkioiden asettaminen ja työvoiman tuottaminen. Koulun yksi tehtävä myöskin, eli luokitellaan koulussa, arvioidaan, pistetään järjestykseen. Ysin luokan päätettyä annetaan erilaiset arvosanat, osa pääsee opiskelemaan eri paikkoon, joku jää ilman opiskelupaikkaa. Ja sitten tavallaan niin tämän kautta siirrytään sitten jatko-opintoihin tai ammatteihin tai joudutaan sitten niin ulkoistetaan jonnekin muualle pois. Ja sitten opetetaan tottelemaan kuria ja ohjeita, eli tavallaan tämä ajatus. Armeija tai joku muu voisi olla niin kuin lähellä tätä myöskin. Ja sitten tehdään tällaista niin kuin tiettyä subjektia,
joka olisi työllistettävä, joka tänä päivänä on itseänsä kehittävä, itseohjautuva ja näin päin. Jollain lailla koko ajan tämmöinen niin kuin, kaikin puolin niin kuin itseänsä kehittävä. No sitten se, että koulu myös integroi, jota ei usein ihan kyseenalaisteta sitä, että se integroi tiettyyn systeemiin ja tekee sen odottamaksi subjektiksi. Ja samalla se integraatio myös rakentaa niin kuin kansallista, taloudellista, katsomuksellista ja heteronormatiivista yhtenäisyyttä. Että ikään kuin olemme yhtä joukkoa kaikki ja kaikki ajattelemme olemme samanlaisia, kaikilla on samat perusoikeudet ja näin päin pois. Ja sitten käytännössä kuitenkin tiedetään, että näin ei ole. Ja sitten myös se, että integraation kautta, kun se asetellaan tähän systeemiin, niin tehdään niin kuin vaarattomaksi. Eli se integraation idea on nimenomaan se, että ne, jotka ajatellaan, että ne on potentiaalisesti vaarallisia tai ulkopuolisia, siinä ulkopuolisuudessa on vaarallisia, niin sitten heidät pitää asettaa sinne, jotta niin kuin yhteiskuntarauha säilyy. Eli tämä on yksi niitä. Sitten koulu normaalistaa myöskin, eli tämä liittyy siihen järjestyksen asettamiseen. Ja tuotetaan näitä jakoja normaalia epänormaaliin tai normaalia poikkeavaan. Ja sitten koulu myös varastoi, eli tavallaan pitää lapset ikään kuin poissa pahanteosta, kun vanhemmat tai huoltajat on töissä. Ja tavallaan tämäkin on niin kuin se teollistumiseen liittyvä aika, että kun ihmiset menee töihin, lapset piti laittaa jonnekin tarvitsen koulu, joka pitää siellä jossakin. Ja tavallaan tämän kautta sitten niin tulee tämä, ja sitten tämmöinen jossain määrin viihdyttämisen tehtävä. Ja sitten myöskin se, että jos ajatellaan, että kasvataan kansallisuuteen, tulee me ja muut jakoja, ja sitten niin kuin asetetaan tämmöinen niin kuin kansalaisuuden tekeminen tämmöisen kansalaisetiikan kautta, ja tämä on mun mielestä hyvin kiinnostavaa, koska sitten tulee tämä ajatus kansalaisen vastuusta ja velvollisuuksista hyvin nopeasti. Ja etiikka, mikä olisi lähtökohtaisesti mun suhde toiseen ihmiseen, tai mun suhde joihinkin ihmisiin, ihmisryhmään, niin ei olekaan enää niin kuin sitä, vaan siitä tulee kansalaissuhde. Että mä ikään kuin kansalaisena, mulla on tietty etiikka, jonka kautta mä suhtaudun tuohon toiseen kansalaiseen, tai siihen, joka ei ole kansalainen, kuuluu jonnekin muualle. Ja silloin tavallaan sitä mun eettisen toiminnan niin kuin lähtökohtia ei enää määritäkään lähtökohtaisesti se ihmisten välinen kanssakäyminen, vaan se, mitä valtion laki esimerkiksi sanoo. Ja silloin voi käydä niin, että tilanteessa, jos ne lait toimii hyvin epäoikeudenmukaisesti, niin niitä silti noudatetaan, vaikka niin kuin itse asiassa niin kuin ne tekee kaikenlaisia asioita. Ja silloin ihmiset ikään kuin alkaa arvioimaan sitä moraalisen toiminnan niin kuin tasoa sen kautta, että onko se nyt lainmukaista vai ei. Ja tämä on yksi, mitä koulu myöskin opettaa noudattamaan sitä lakia. Eli tällaisia niin kuin lähtökohtia siihen, että mitä se on. Ja Spiva on esimerkiksi puhunut siitä, että kuinka koulun tavoittelema tämä ideaali kansalainen on tämmöinen rationaalinen, sivistynyt ja autonominen, valkoinen, eurooppalainen, tämmöinen keskiluokkainen, heteroseksuaalinen miessubjekti ja vielä sitten tämmöinen fyysisesti ja psyykkisesti niin kuin kyvykäs. Eli se on niin se koulutuksen ideaali ja nyt niin kuin sen kautta voi ajatella, että ketä kaikkia toisia tähän tulee koulutukseen. No sitten voi niin kuin taas kysyä jo lähtökohtaisesti, että onko mahdollista, että koulu on tasa-arvoinen, kun sillä on tämmöiset niin kuin lähtökohdat. Ja tavallaan, että onko se vahinko, että koulu ottaa toisen ottavaan, onko se itse asiassa juuri se, mitä se niin kuuluukin tehdä, koska se palvelee tiettyä järjestelmää ja tavallaan niin ne, jotka eivät sovi siihen niin muottietietys mielessä, niin heistä tulee toiseen. Ja mä ajattelen, että itse asiassa niin hyvin paljon tässä on kysymys nimenomaan siitä, että koulu palvelee sitä tehtävänsä. Se ei välttämättä aina sitä, että se tietoisesti ja tarkoituksella tehtäisiin, mutta koulutuksen rakenteet toimii niin, että sen tietyn liikkumatilan jälkeen niin tulee aina vastaavat raamit ja niiden puitteissa niin kun joudutaan kuitenkin sitten tekemisiin sellaisten asioiden kanssa, kuten vaikka arviointi. Opettaja joutuu jossain vaiheessa antaa ne arvosan ja se tuottaa, niin kun tekee tehtävänsä sen jälkeen. Ja sitten tavallaan se, että niin kun lähtökohtaisesti myös tässä se, että olisi niin kun tärkeä kysyä aina sitä rakenteesta, että nyt on sellaista niin kun paljon, että syytellään aina jotain ryhmää. Meillä on vaikka kauhean surkeat opettajat tai sitten on joku muu asia huonosti tai ei ole rahaa. Mutta mä ajattelin, että okei, niin niiden takana on kuitenkin se rakenne. Että ei tavallaan mentä siihen, että puhutaan yksilöistä, kun me ei edes puhu rakenteellisesta kysymyksestä. Eli tavallaan se, että mä lähtisin se, että me kysytään, että mitä varten koulu on olemassa ja mikä on se järjestelmä, jota se palvelee. Ja jos halutaan lähteä muuttamaan, niin itse asiassa lähdetään sieltä järjestelmästä eikä niin kuin sieltä pienten nippeleiden muuttamisesta koulusta, jos halutaan niin oikeasti puhua jostakin ihan muuttamisesta, eli valtion rakenteen purkamisesta käytännössä. No sitten mä menen siihen, että mitä on niin toiseus koulussa.
Eli se, että toiseus vaatii aina sitä, että me tehdään joku ero ja kategorisoidaan, hierarkisoidaan. Ja silloin toiseus on niin kuin tavallaan eriarvoinen suhde tai epäsymmetria. Eli on jotkut, joista tulee ensimmäisiä ja sitten ne, joista tulee toisia. Ja se, että silloin niin kuin pelkistetään, että millä perusteella, minkä asian suhteen me niin kuin tavallaan nyt asetetaan jotkut ensimmäiseksi ja jotkut muut toisiksi. Ja se, että tässä on niin kuin tärkeä ymmärtää se, että nämä erot ei ole olemassa. Ne ei ikään kuin vaan ole jossakin tämmöisenä luonnollisena eroina, vaan me tehdään niitä itse. Ja silloin on niin kuin tärkeää niin kuin tavallaan niin kuin ajatella se, että kun jossakin kontekstissa saa tietynlaisen vaikka leiman oksansa, niin se on ne kontekstin tuottaminen, kun se ei ole semmoinen, joka kulkee sen ihmisen mukana, vaan se on sen, se konteksti tekee sen. Ja sitten tosiaan niin, se, että millä kaikilla tavoilla toiseutta tehdään, mä yritän näyttää täältä näitä kuvia, niin tosiaan tulee se ensimmäinen ja toinen. Ja se ensimmäinen muodostuu niin kuin normaaliksi. Et se on ikään kuin se normaali ja tavallinen ja luonnollinen, johon verrataan sitten näitä toisia. Ja siitä tulee usein tällaista niin kuin poikkeavaa, epätavallista ja luonnotonta. Ja tuo oranssi tuolla niin kuvaa sitä ajatusta sitä ikään kuin kehityksen jatkumusta, että kuinka tässä on usein tämä ajatus tästä humanistisesta, niin kuin humanismin idea tästä kehittyvästä ihmissubjektista. Eli tuolla taantumuksesta, jossa toiset ovat, niin nyt tämän niin kuin kehityksen kautta ja koulukasvatuksen kautta ikään kuin siirrytään tänne edistykseen, tänne kehityksen huipulle ja johonkin tämmöiseen. Ja tavallaan tässä on usein, niin kuin tosi monessa on ikään kuin piilo rakennettuna, jos ei ilmiselvästi nähtävinä, niin tämä ajatus tästä kehityksestä. Että ne, jotka ovat toisia, niin niissä on jotain, että mitä niitä pitäisi muuttaa ja kehittää jollain tavalla, jotta ne saataisiin tänne näihin normaaleihin. Eli tämä on niin kuin se ajatus siinä, mistä se lähtee liikkeelle. Ja sitten jos mietitään, että mitä kaikkia toiseuksia, tässä on nyt liuta joitakin, ja niitä on paljon enemmän. Että mä en yritä sanoa, että tässä on kaikki, en kaikkia näitä ole voinut tutkia, mutta joitakin näistä. Eli kuinka ikään kuin tietyt tämmöiset ihmiseen liittyvät asiat ensin tekee sen niin kuin jaon, ja sitten vielä on näitä tämmöisiä, että kuinka muodostetaan tämä käsitys vapaasta ja itsenäisestä esimerkiksi, tai loogisesta. Ja sen vastakohdaksi tulee sitten tämä sidottu ja epäitsenäinen ja järjetön ja epälooginen ja näin. Tai sitten ne, jotka tietävät ja jotka eivät tiedä, ne, jotka jo osaavat, ne, joita pitää opettaa, ne, jotka on tasa-arvoisia ja ne, jotka eivät ole. Että tässä on koko ajan kysymys tällaisesta niin kuin jaosta. Sitten se, että mistä kaikesta muusta niin kuin on kysymys, niin toiseutta muodostetaan niin kuin tiedon kautta. Eli lähtökohtaisesti tietoja voi tehdä se, että me nähdään ihminen tietyllä tavalla. Me voidaan nähdä hänet toisena. Sitten meillä on erilaisia puhetapoja, joissa tavallaan tulee ilmi se erilaisia diskursseja, joissa nähdään se, että miten joistakin tehdään siinä ensimmäisiä joistakin toisia. Sitten meillä on näitä instituution rakenteita ja tapoja toimia, järjestyksiä. Niissä tapahtuu asioita sosiaalisissa käytännöissä koulussa ja sitten ihan materiaalisten ja fyysisten asioiden niin perusteella. Ja sitten koulun tämmöiset niin tila-asiat ja etäisyydet ja kaikki tällaiset asiat vaikuttavat. Ja tähän liittyy myös ruumiillisuus. Ja sitten voi ajatella, että nämä vaikuttavat toinen toisiinsa. Eli just se, että se, miten mä näen maailman, mikä on mun käsitys tiedosta, vaikuttaa siihen, millaiseksi mä muokkaan sitä maailmaa. Ja se, missä mä oon ehkä niin kuin vaikka syntynyt ja elänyt se konteksti, minkälaisia asioita mun ruumiiseen on vaikka liitetty, onko mun esimerkiksi leimattu vammaiseksi tai mieheksi tai naiseksi tai jotenkin tähän sopimattomaksi. Tai onko mä, missä mä asun, asunko mä Helsingin niin kuin keskustassa vai asunko mä periferiassa. Niin tietyllä tavalla niin kaikki tällaiset asiat vaikuttaa siihen, että mä näen maailman. Esimerkiksi se, että mä oon syntynyt siellä Itä-Suomessa, josta tulee periferiaan, niin vaikuttaa siihen, miten mä näen niin täältä nämä puhettavat, jotka liittyy hyvin usein Helsinkiin ja Helsingin keskustaan. Mä näen tämmöisen niin alueellisen eriarvoisuuden myöskin siellä hyvin usein. Eli nämä vaikuttaa toinen toisiinsa. Ja sitten nyt mä oikeastaan niin kuin tässä vaiheessa niin voisinkin mennä tähän niin kuin eteenpäin niihin esimerkkeihin. Ja sitä ennen vielä sanon siitä, että pääasiassa mitä koulussa tapahtui, niin oli se, että opetuksen lähtökohtana ja samalla myös sen tavoitteena oli tämmöisen normaalin ikään kuin keskivertoyksilön tekeminen. Ja sitten tähän nähden muodostui sitten ne poikkeavat ja erilaiset.
se kuka oli se keskiverto normaali yksilö, niin oli tämmöinen valkoihoinen suomalainen, suomenkielinen, keskiluokkainen, sekulaari, luterilainen ja heteroseksuaalinen sekä ikään kuin näiden normaalien oppimistavoitteiden mukaan etenevä tyttö tai poika. Ja sitten ne, joista tuli toisia, niin erityisesti siellä tehtiin niin kuin eroa tavallaan suhteessa niin kuin, ei-valkoisuuteen, ei-suomenkielisyyteen, ei-keskiluokkaisuuteen, sitten ei-sekulaari eikä luterilaisen, eli muu katsomus siinä, ja sitten ei-heteroseksuaalinen ja sellainen, joka ei etene näiden tavoitteiden mukaan, eli jota nimetään erityisoppilaiksi, niin heistä tuli sitten toisia. Ja nyt mä menen sitten esimerkkeihin. Mä näytän nyt paljon esimerkkejä, kun mä lyhyesti niin kuin analysoin teille, kerron, mitä siinä tapahtuu, miten toisilta tuotetaan. Eli tässä on ensimmäinen esimerkki. Näettekö te suunnilleen sieltä mun takani? Eli on välitunti ja opettajahuoneessa tulee somalityttö tai somalialaistaustainen tyttö sisään. Ja hänellä on märät vaatteet, märkä hame. Ja sitten opettaja etsii varavaatteita ja sitten hänen kanssaan kaksi muuta henkilöä keskustelee. Ja tämä kysymys, joka esittää tytölle, että voitko olla housuissa. Tyttö sanoo, että en. Ja silloin ikään kuin kohdataan merkitseviä katseita tässä. Ja sitten niin kuin kysytään, että miesten koulua ja näin. Ja okei, okay, pärjää sitten, jos on noin vähän jäljellä, kerroin tai 10. Niin tässä tavallaan se, että ensinnäkin tämä merkitsevä katse, jonka mä luen, että se voi olla sitä, että mitäs nyt tehdään, mutta mä luen myös, että siinä oli sellainen jaahas tyyppinen ajatus paheksuntaa mukana. Ja tämä kysymys, voitko olla housuissa, niin ikään kuin se, että oletuksena, että tytön pitäisi nyt ottaa sitten housut. Sitten jos me käännetään sillä lailla toisinpäin, että tässä on valkoihoinen suomalainen poika, ja sitten siellä on märät housut, jotka hänellä on, ja sitten onkin vaan hameita siellä koulun varavaatevarastossa, niin tarjottaisiko tälle pojalle tätä hametta, että ottaisi sitten hameen. Ja jos se poika sanoisi, että en ota, niin ajatellaisiko, mikä mä luen tässä, että okei, sä oot sun kulttuurin tai uskonnon uhri, et voi nyt ottaa niitä, et voi valita. Eli tietyllä tavalla, kuinka tässä on se ajatus siitä, että housut on toisaalta niin kuin, että okei, jotain, mitä nyt sattuu olemaan kuivaa, toimi nyt järkevästi, laitan ne housut päälle. Mutta sitten samaan aikaan ne housut on hirveän tärkeä symboli, jonka kautta nainen niin kuin performoi sitä, että hän on niin kuin tasa-arvoinen, eli hän on kuin mies, kun hän voi pitää niitä housuja. Ja tavallaan nyt siitä miehistä tulee ikään kuin se niin kuin ensimmäinen, ja sitten se nainen on se toinen, joka pitää nyt sitten jotenkin kompensoida tai tasa-arvoistaa suhteessa siihen miehen. Ja sitten se on myöskin tämä suhde käsitys tästä, että mikä on valinta. Eli tämä tytön en ei välttämättä tule luetuksi valintana, vaan siinä voidaan ajatella, että hän ei voinut valita. Että hän nyt joutuu ottamaan, koska jotkut perheen niin kuin säännöt tai joku muu katsomukseen liittyvä, kulttuuriin liittyvä asia säätelee, että hän ei voi ottaa. Mutta jos mä ajatellaan, käännetään se toisinpäin, niin itse asiassa siinä on kysymys nimenomaan siitä, että ajatellaan, että sillä toisella on ne rajoitteet, kun taas sitten se täällä oleva, jo ikään kuin tasa-arvoinen henkilö, niin hänellä on sitten vapauden valinnan mahdollisuuksia. Eli tässä on niin kuin monia asioita, että kuinka tasa-arvokäsitys on ikään kuin semmoinen, että joillain sitä tasa-arvoa ja valintaa on ja toisilla ei. Ja sitten se, että mikä tavallaan ajatellaan, minkä kaltaiseksi tullaan, että onko siinä se miesnormatiivi, johon nähdään sitten naista kompensoida. Sitten toinen, miten tuotetaan niin kuin luokkaa ja akateemisuutta, mä näen, että nämä liittyy myös tässä toisiinsa, on se, että käsitellään uskonnon, mutta uskonnon tunnilla pääsiäistä. Ja sitten kun opettaja kyselee asioita välissä, oppilaat vastailee siihen ja sanoo, että se tapettiin, niin sitten opettaja käskee sanoo vähän niin kuin kovempaa ja nätimmin. Ja sitten tulee tämä se naulittin rissi, joka on ikään kuin yksi se muotoiltu vastaus, mitä odotetaan. Eli tietyllä tavalla se, että kuinka niin kuin nämä tavat puhua ja mikä on niin kuin se tapa ilmaista asioita, niin määritään hyvin nopeasti niin kuin osoittaa, että tässä oli nyt virhe. Tehdään tätä normaalistamista sillä, että osoitetaan, että okei, toi ei kelpaa puhua näin. Ja samalla itse asiassa toisia on ne, jotka eivät noudata tätä keskiluokkaisen akateemisen kielen käytäntöä. Sitten, miten tuotetaan tämmöistä keskiluokkaista hetero-ydinperhettä teknisen työn tunnilla, on se, että opettaja esittelee sahan ja tulee sanoneeksi näin, että teidän pitäisi isin työkalupakista löytää tällainen lehtisä. Ja jos me ajatellaan niin kuin sitä, että tässä ajatellaan, että siellä on nyt se isi, niin sillä isillä on se työkalupakki. Mutta sitten jos siinä perheessä ei ole isä, tai ei ole työkalupakkia, tai sitten niin kuin, joku muu käyttää niitä,
niin ikään kuin se on lähtökohtaisesti jo sellainen niin kuin oletus siitä, että se on niin kuin sit se, siitä tulee sitä toiselta. Että ehdottomasti siellä on se isi, ja se isi käyttää niitä työkaluja. Ja sitten jos me ajatellaan vielä sitä, että kuinka moni vaikka paikalla omistaa lehtisahan, tai on käyttänyt joskus sellaista, että onko se sellainen joka kodin väline, jota tarvitaan, vai onko niin, että täytyy olla joko harrastuneisuutta, tai asuu jossain tietynlaisessa asuinalueella, jotta olisi ehkä käyttöä tämän tyyppiselle tuotteelle. Eli miten tavallaan oletus siitä, tämä alue, missä tämä koulu oli, niin on sellainen, missä oli paljon niin pientaloja omakotiasuntoja. Eli miten tavallaan sen kautta luodaan jo sitä, että mitä välineet sieltä kotoa pitäisi löytyä. Tämä on yksi tavallaan, miten puheessa tuotetaan. No sitten tässä on aika pitkä tämmöinen esimerkki. Mä en lue tätä niin läpi, vaan kerron lyhyesti. Eli tässä käsitellään Pohjoismaita ja kerätään kokeeseen. Ja paljon niin kuin tässä lähtökohtaisesti on niin kuin kirja käskee tuottamaan stereotypioita Pohjoismaista. Ja sitten kun pyydetään oppilaita kirjoittamaan niin kuin kertomus, niin kuin asettumaan lapsen asemaan ikään kuin ja kertomaan kertomus, että joku muu maan lapsena, niin sitten joku haluaisi kirjoittaa mulla kielellä kuin suomi, kun osaa, mutta se ei kelpaa, koska tässä pitää oppineisuutta osoittaa niin, että puhutaan suomeksi ja kirjoitetaan suomeksi. Ja et se on ensimmäinen. Ja sitten tavallaan kun yksi oppilas kirjoittaa niin kuin Norjaan liittyen näin, että olen Michael Brown, kävin vaateostuksilla uimassa, niin se ei kelpaa, koska olisi pitänyt kertoa nähtävyyksistä. Eli se on se tieto, mitä Norjasta pitäisi tietää. Ja kun hän nyt kertoo tällaisista asioista, että hän kävi ostuksilla uimassa, niin se ei ollut mitään Norjasta. Eli kuinka tietyt asiat on niitä, jotka ikään kuin pitäisi liittää ja osata ja tietää, ja jotkut muut tällaiset, sanottaisiko arkielämän asiat, ei niin kuin välttämättä ole niin relevantteja. Ja sitten kun oppilaat niin kuin pohtii, että mitä opettaja kysyy, että mitä pitäisi opetella, niin nähtävyydet tulee sitten sieltä oppilaalta, että se on ne, mitä pitää tietää. Eli tavallaan voi niin kuin miettiä, että kuinka paljon sitten se, että käy katselleet nähtävyyksiä, niin on sitten sen oslolaislapsen niin kuin arkipäivää, että se käy nyt niitä huonoja ja kaikkea muuta katsoa. Vai olisiko ehkä sitten ne uimiset ja vaateostukset kuitenkin niin kuin jossain mielessä ainakin jotain porukkaa vähän lähempänä. Eli miten tässä tavallaan tuotetaan kansallisen stereotypioita ja sitten toistetaan näitä niin kuin monumentaalisia valtioinstituution juttuja myös samalla. No sitten on se, että mitä kuullaan ja keneltä se kuullaan. Eli täällä on sitten niin kuin kakkosluokan itse asiassa ympäristö- ja luonnonterapiatunti, jossa puhutaan kevään kukista. Ja sitten yhtäkkiä oppilas heittää niin kuin tälleen, että hei opet, mä menen keväällä Kosovoon. Ja sitten opettaja niin kuin alkaa ikään kuin tässä tuottamaan niin kuin jotain tietoa oppilaalle, sanoo, että Kosovus uskonto on islam. Ja sitten oppilas jatkaa siitä, että hei, mä saan siellä oman niin kuin koiranpennun. Eli se viesti on se, että mä menen mummolaan ja siellä on mulle koiranpennu. Ja sitten opettaja kysyy, että teillä on kuitenkin koiria. Ja mä luen, että kysymys on sellainen, että tässä ikään kuin tämä opettaja olettaa, että kun Kosovossa on islamuskontona, niin siellä ei sitten voi olla koiria, ainakaan lemmikkikoiria. Ja hän niin ryhtyy oppilaalta ikään kuin tarkistamaan, että no miten tämä asia nyt niin kuin on, että voiko teillä olla niitä. Ja sitten oppilas, joka yritti kertoa sitä mummolan koirasta, koiranpennusta, niin joutuukin mukaan tähän diskurssiin ja vastaa sitten, no joo, katukoiria, ikään kuin nappaa siitä opettajan syöttämästä ajatuksesta kiinni. Ja silloin se, mistä hän oli itse asiassa puhumassa, siitä mummolassa olevasta koiranpennusta, menee niin ihan ohi, että siihen ei kiinnittää huomiota olekaan. Ja sitten opettaja kokoosta niin yhteen näin, että okei, okay, tämä oppilas menee Kosovoon ja siellä on iso vanha, joten saa oman koiranpennun ja varmaan sitten tullaan syksyllä lisää. Mutta että tavallaan se, että minkälaisen niin kuin tiedonkäsityksen kautta tämä opettaja lähestyy tätä oppilaan kertomusta, niin siinä niin kuin hänellä oli tietyt jutut. Ja se, että hän ei suhtautunut siihen koiranpentuun ihan niin kuin kenen tahansa oppilaan puheeseen, että ai sä saat koiranpennun, vaan siinä oli heti tietyt jutut niin kuin läsnä. Ja tämän kautta ikään kuin se oppilas tuli myös toinen. No sitten on sellainen, että mitä ja ketä kuullaan. Tässä on tavallaan kertoo opettaja, josta on tullut muslimi, joka on aikaisemmin ollut luultavastikin sen kuullaan luterilainen, mutta en määritä sitä tässä. Mutta joka tapauksessa hänestä on tullut vähemmistöä ja hän huomasi, että eihän täällä saakaan olla niin kuin enää, niin kuin, miten hän luulee, aikaisemmin luulee, että kyllähän Suomessa on mitä uskontoa vaan ja tasa-arvo on, mutta huomaa, että käytännössä se ei mene näin. Ja tavallaan se, että kuinka hänelle alettiin puhumaan, että hän ei ole kauhean älykäs tai järkevä aikuinen, koska hän on muslimi, että hän on niin kuin paapottava, että puhutaan sillä lailla hänelle ja hän ihmettelee, että ei ole totta, että jos ei ole sitä huivia, niin ei hän näkisi, että hän on niin kuin muslimi. Eli tavallaan mä luen tätä niin, että siinä oli ensin tämmöinen valkoihonen
tähän niin kuin ensimmäisten joukkoon kuuluva henkilö, josta tulikin tämän huivin myötä, tämän symbolin kautta toinen. Ja tavallaan se, mikä hänen lähtökohtaisesti liitettiin tämmöisenä valkoihoisena eurooppalaisena henkilönä, että et hän on se järkevä tyyppi, niin sitten se otettiin häneltä pois siinä, koska kun hänellä on se huivi, niin kukaan ikään kuin järkevä henkilö, hän ei voi tulla muslimiksi, vaan sitten täytyy olla jotain, että missä hän ei ole järkevä, ja sitten hänestä tehdään se niin kuin toinen siinä. Eli tavallaan se huivi niin kuin tuottaa siihen sen, että hänestä aletaan puhumaan, niin hänet asetetaan sinne niin kuin toisten joukkoon, josta pitää huolta tai joita pitää jotenkin niin kuin katsoa perään ja näin. Ja sitten hän puhuu myös siitä, että jossain tilanteessa häntä myöskin kuullaan, että hänellä sitten kuitenkin on semmoinen puolestapuhujan positio siinä tilanteessa, että kun niitä, jotka on ei-valkoihoisia, ei-eurooppalaisia ja muslimeja, ei kuultaisi ollenkaan, niin hän voi puhua sitten heidän puolestaan, kun hän sitten kuitenkin on suomenkielinen, Suomessa syntynyt valkoihoinen henkilö, niin häntä sitten paremmin kuullaan vaikka ympärileikkauksen tai johonkin liittyvissä asioissa, kun sitten niitä, jotka on lähtökohtaisesti ikään kuin ovat toisia. Eli tavallaan se, että tässä hänellä on sellainen jännä positio siinä, että hän on toisaalta hänestä on tullut toinen, mutta sitten joissain tilanteissa hän voi kuitenkin puhua toisten puolesta. No sitten se, että miten suomalaisuus on myös niin kuin ehdollista. Eli se, että kun tässä on kysymys sellaista henkilöstä, joka on tullut Suomeen, ja sitten häneltä kysyy, että onko hän kokenut erilaisuutta, niin hän kertoo, että onhan se tilanne ja hän ei ole suomalainen. Mutta sitten hän alkaa kertoa siitä, kuinka se, että ei kukaan ole siitä kiinnittänyt huomiota. Ja hän tietää nämä asiat ja yrittää kehittää itseänsä ja hänelle ei ole sanottu mitään negatiivista. Ja opettaa vielä suomalaisia ja suomenkielisiä lapsia. Eli tavallaan se, että hänelle ei synny sitä tilaa kertoa, jos hänelle vaikka mahdollisesti olisi kohdeltukin huonommin. Ja hänelle ikään kuin se, että kun hän on tullut, niin hän täytyy koko ajan todistaa itseänsä ja niin kuin ikään kuin osoittaa sitä niin kuin osaamistaan suhteessa siihen valkoihoiseen suomenkieliseen opettajaan, johon nähden hän on koko ajan vähän niin kuin semmoisessa niin kuin epävarmassa positiossa. Ja silloin tavallaan tästä on myös puhuttu rasismitutkimuksessa paljon, mutta välttämättä niitä asioita ei tuoda ilmi, koska silloin voi käydä tai kokea näin ainakin, että siinä niin kuin, voi käydä niin, että tullaankin nähdyksi, että se ongelma onkin tai se heikkous tai joku on siinä ihmisessä, eikä se ole niin kuin rakenteellinen ongelma, se rasismi. Ja tästä tavallaan ei myöskään synny sitä tilaa, että hän niin kuin pystyisi keskustelemaan, vaan hän pitää heti alkaa osoittaa sitä. Ja tämä ei ole pelkästään sen opettajan, vaan siis myöskin lapset oli keskustellut koulussa, tämä on samasta kontekstista, että onko se oikea opettaja, että kun se ei ole Suomessa syntynyt ja onko sillä nyt ihan oikea opettajan koulutus ja näin ja muuta, että tavallaan niin kuin kuinka sitten niin kuin syntyy tämä keskustelu, ketkä ovat oikeita opettajia ja ketkä sitten ehkä mahdollisesti eivät ole. Samalla lailla tämä niin kuin oikea opettajapuhe syntyi myöskin tuolla niin kuin koulun johtoportaassa. Eli tavallaan se, että puhuttiin siitä, että kelle voi laittaa ison oppilasryhmän, niin se on se, että jos on opettajan koulutus, suomalainen opettaja, niin hänellä on ryhmähallintataitoja. Mutta sitten, jos ei ole sitä opettajan koulutusta ja ei ole suomalainen, valkoihoinen suomalainen, suomenkielinen, niin sitten lähtökohtaisesti on jo ongelmia. Eli tavallaan se, että kuinka siitä tulee niin kuin tämä. Ja sitten voi miettiä, miten tämä PISA-diskurssi ja nämä niin kuin koulun erinomaisuuden puhutta, vaikka kun myös liittyy siihen, että ikään kuin suomalainen koulu olisi joku tämmöinen lähes täydellinen autoaksi tekevä laitos. No sitten se, että jos ajatellaan näitä niin kuin hierarkioita ja muita, niin vaikka siellä niin kuin joillain on enemmän valtaa koulussa kuin toisilla, esimerkiksi opettajalla on enemmän valtaa kuin oppilailla, niin sitten kuitenkin mä niin kun näen, että se valta toimii myös niin, että ne molemmat positiot, opettajan positio ja oppilaan positio, on vallan tuotteita. Ja se, että se opettaja, jos ei se niin kun toimi opettajasti esimerkiksi, niin silloin häneltä menee se positio. Ja sitten myöskin se, että kuinka tätä toiselta ei niin kun aina tuoteta pelkästään niin kun ylhäältä alaspäin, vaan kuinka se tuotetaan yhdessä. Eli esimerkiksi tässä, kun on tämä lauluhetki, jossa on nämä liikuntaleikit ja sukupuolittuneet roolit, niin siinä niin kun oppilas sit mulle kertoo sen, että miten mun pitäisi sukupuolinen mukaan toimia. Et ensin tulee poika ja sitten tulee tyttö. Ja sitten hän kiusottelee kaveria, että toi on tyttö. Ja sitten opettaja vetoaa tähän, että hei, eiköhän me nähdä kuvaan kuka. Niin tavallaan se, että opettaja tässä, mä luen näin, että yrittää puuttua siihen. Että hän ei suoraan sano, että hei, et älä puhu noin, eikä hän ala muutenkaan sitä purkamaan, vaan hän vetoaa siihen, että kyllähän nyt nähdään kuka on kuka. Mutta itse asiassa silloin hän tulee nimenomaan
alleviivoneeksi just sitä pointtia, joka tässä pojan kiusaamisessa oli. Koska ei se kiusaaminen menettäisi pontensa silloin, jos tavallaan pojan kiusaaminen, sanominen tytöksi ei olisi jotenkin ikään kuin epänormaalia. Eli siellä on takana se luonnollinen sukupuolikäsitys, että me nähdään kuka on poika ja kuka on tyttö, ja se on sitten niin kuin näissä kahdessa kategoriassa. Ja silloin kun opettaja vetoaa tähän, niin hän itse asiassa niin kuin vaan mahdollistaa sen niin kuin jatkumisen jossain mielessä, vaikka yrittääkin puuttua. Ja tavallaan se, että miten tätä muualla tuotettiin, niin opettaja, eräs toinen opettaja saattoi vaikka koulussa sanoa, niin oppilaalle, joka unohteli tavaroita, että no voi hyvä mies, kyllä sinusta pitäisi tulla mies. Ja sitten sen jälkeen toinen oppilas sanoi, että no siitä tulee nainen, niin kuin sille kuittaa sille luokkakaverilleen. Eli kuinka tavallaan tällä niin kuin sukupuolen dikotomisuuden sen kautta tuo tulla epänormaaliudella, niin kuin voidaan sitten kiusata myöskin toisia. Ja tämä on tämä luonnollinen sukupuolikäsitys ja tämä kaksijakoisuus tapana, että sitä ei ole purettu tässä. No sitten on muitakin eriarvoisuuksia, eli se, mihin vaikka oppitunnit sijoitellaan. Eli se, että ne, jos ajatellaan, että se koulu rakentuu sen normaalin oppilaan opettamisen ja normaaliksi tekemisen ympärille, niin se, että ajankohti on niin, että luokanopettaja, jonka päätehtävänä on nyt sit opettaa näitä normaaleja, niin hän opettaa silleen, sanotaan, 9:1-2. Ja ne, joilla, jotka opettaa sitten näitä epänormaaleja tai poikkeuslapsia, joita heitä tehdään, niin he sitten opettaa näillä reunoilla. Eli sitten aamu 8:00 tai sitten ilta 3:00 vaikka 6:00 asti. Ja se, että miten tämä menee, niin nimenomaan sitten nämä tämmöiset niin kuin kotikielen ja sitten uskonnon tunnit ripoteltiin aina tänne reunoille. Niin, että joidenkin lasten koulupäivä myöskin sitten alkoi vaikka 8:00 ja saattoi kestää 4:00 asti, mutta keskellä päivää sitten olikin jo tauko. Ja sitten tavallaan tämä ei niin kuin opettajakunnassa hirveästi herättynyt niin kuin innostusta, kun mä yritin heittää sellaisen ajatuksen sitten myöhemmin, että no, voisiko sitä muuttaa. Että millä perusteella on ikään kuin näin, että toista opettaa aamusta iltaan, niin jotkut on sieltä koko päivän ja keskellä on taakka ja toisella oikeus opettaa sen keskenpäivän. Tämä on niin kuin yksi. Ja sitten missä ne tunnit on, eli jotkut joutuu matkustamaan sitten vaikka niille kielen tunneille tai uskonnon tunneille niin eri kouluihin. Ja sitten jo lähtökohtaisesti se, että jos matka oli Helsingin toiselta puolelta toiselle, niin esimerkiksi ekaluokkalaiset ei lähtenyt yksin matkustamaan vielä, niin vanhemmat eivät halunneet lähteä. Ja joillekin järjestetään sitten siinä omassa koulussa, että tästäkin tulee sellainen niin kuin alueellinen puoli. No sitten on tämä ulkopuolinen toiminta, eli sitten kun oli vierailuja ja tämmöisiä kerhoja, että käydään koulun kanssa vierailulla jossain tai on kerhoja, niin lähtökohtaisesti, kun ne oli aina iltapäivisin, niin sitten saattoi vaikka käydä niin, että oppilas halusi johonkin kerhon, ja sitten hänelle sanottiin, että mutta sulla on arabian tunnet nyt, että sä voi mennä sinne. Eli lähtökohtaisesti joillakin ei ole mahdollisuutta osallistua kaikkeen sen takia, koska heillä nyt on sitten jo nämä muut erityistunnit siellä mukana. Koulun ruokailussa oli niin kuin sellainen juttu, että siellä tarvittiin lähtökohtaisesti kahta ruokaa, eli oli ikään kuin tämä normaaliksi nimetty ruoka, tavallinen ruoka, ja sitten oli kasvisruoka, joka oli vaihtoehto kaikille niille, jotka eivät syö sitä tavallista ruokaa. Mutta kun minä syön yleensä sen kasvisruokan, niin mä huomasin sen, että ei siellä nälkä pysynyt ollenkaan. Se oli tehty jotenkin niin, että välillä se oli ikään kuin samaa ruokaa, sitten se oli ikään kuin lihoja ollut laitettu sinne tai näin. Ja niin kuin ikään kuin se ei pitänyt nälkää samalla lailla, jolloin lähtökohtaisesti ne lapset, jotka söivät sitä kasvisruokaa, niin oli suuremmassa nälässä jo hyvin pian kuin sitten ne, jotka söivät sitä tavallista ruokaa. Koulun ruoasta ehkä muutenkin voisi keskustella jostain kysymyksistä, mutta että niin tässä, että mistä tämä ero. Ja sitten kun miettii sitä, että joillekin oli niin, että he sitten söivät sitä kasvisruokaa vaikka niin kuin uskollisen vakaumuksen takia, koska se oli se vaihtoehto, mikä oli niin kuin sille vaikka liharuolle. Ja sitten tavallaan heillä sattui vielä olemaan niitä niin kotikielen tai uskonnon tunteja, niin he olivat niin 8-4 sillä ruoalla, joka ehkä hätätään sen pari tuntia piti nälkää. Ja koulusta sai ostaa välipalaa, mutta siitä piti maksaa, ja vaikka se maksu oli ikään kuin ajatellaan pieni, mutta kenelle se on aina pieni? Ja jos vaikka joutuu ostamaan 4 kertaa viikossa ja monelle lapselle, niin siitä tulee hyviä ja iso summa, että kenellä on oikeasti varaa ostaa niitä niin välipaloja sieltä iltapäivällä. Eli kuinka tässä niin kuin tavallaan myöskin sitten tämä ruokailun kautta eriarvostetaan. Ja sitten myöskin se, että jos joutuu niin kuin koko ajan nälkäisenä käymään päivästä toiseen koulua, niin voi ajatella, että se myös vaikuttaa ehkä siihen, että kuinka siellä koulussa niin kuin opiskelee. Eli just, niin kuin tämän kautta tuotetaan myöskin sitten siihen näitä eroja ja hierarkioita sitten oppilaiden välillä. Sitten kouluvalintapolitiikkaan liittyy sellainen asia, että kun tutoset oli valitsemassa kouluja, niin keskusteltiin sekä opettajakunnassa että oppilaiden kesken oli niin kuin, tuli sen esimerkkikin tuolla esille tunneilla, jossa oppilas tälleen sanoi, että hei muuten se koulu, jos kävi tutustuu, niin se koulu reksi sanoi, että sinne ei oteta tämmöisiä mustanpuoleisia oppilaita.
Ja sitten opettaja oli, että mitä, että ei voi totta ja näin. Ja sitten se niin kun, ihan kun oppilas oli vitsaillut, ei pitänyt paikkaansa. Mutta tavallaan se kuitenkin piti, koska siis siellä oli silleen, että opettajatkin puhuivat jostain syystä, ne joilla on uskonto islam tai väärä sukunimi tai näin, niin ne eivät pääse sitten sinne kouluun. Eli siellä jollain perustein kuitenkin valikoitin oppilaita niin, että tietyt ryhmät jäävät lähtökohtaisesti ulkopuolelle. Eli tavallaan tämmöinen niin kuin uskontoon ja sitten niin kuin ihonväriin, kansallisuuteen liittyvää niin kuin, ja myös rasismia, niin siinä, niin kuin, siinä oli niin kuin tällaisia juttuja. Että sen lisäksi, että se on myös luokkakysymys, että ketkä voi valita ja mitä, ketkä tietää, minne pitäisi hakea, jos haluaa esimerkiksi hyvän koulun, niin se on myöskin tällainen ihonväriin kiinnittyvä ja kieleen ja uskontoon liittyvä kysymys. Kaikilla ei ole samoja mahdollisuuksia. Sen verran myöskin, että kuinka tämä liittyy työyhteisöön, niin siellä on koulun sisällä tämmöinen valtarakenne niin alakoulussa, miten mä analysoin tätä näiden kahden koulun kautta. Eli tuolla keskellä on ne, joilla ne tietyllä tavalla eniten valtaa, ja ne on ne, jotka opettaa niitä, joita sanotaan normaaliksi, tai joista ajatellaan sellaisia, joita on tehnyt. Ja siellä on niin luokanopettaja ja niin kuin tämä ryhmä. Sitten jos on esimerkiksi opettaja, niin kuin tämän uskonnonopettaja, muu kuin evlut tai sitten ehkä myös ET ainakin osittain, niin sitten joutuu enemmän tänne laitamille, koska pitää kiertää monessa koulussa. Luultavasti pitää ohistaa auto, jotta kiertii yhdestä koulusta toiseen. Bussilla ei välttämättä kiertää, ylittää Helsinkiä toisesta toiseen, jos on vähän vaan aikaa. Ja sitten tavallaan täällä on myöskin niin kuin nämä siivous- ja keittiö- ja kouluisäntä, jotka Helsinki on kilpailuttanut jo 10 vuotta. Joka vuosi kilpailutaan, mistä palvelu ostetaan. Ja käytännössä näihin, että ei ole enää tämän koulun omia ihmisiä. Se ei ole sen ja sen niminen tyyppi, joka siellä työskentelee, jonka me kaikki tunnetaan, joka on meidän ystävää, vaikka opettajakunnan kesken, vaan se on se firman X-siivooja, jolloin sillä ihmisillä ei ole enää sitä omaa niin kuin identiteettiä, vaan hänellä on niin kuin sen firman leima vaan etuotsassa. Ja sitten oppilaatkin puhuu, että no ei me siivota meidän roskiin, kun meillä on tuon firman työntekijöitä, että ne saa siivota ne. Eli tavallaan jo lähtökohtaisesti tämän ulkoistamisen kautta ja kilpailuttamisen kautta niin tehdään tämä. Plus, että sitten se, että kun he joutuu joka vuosi vaihtamaan työpaikkaa, ei tiedä, onko se oikein töitä, niin tässä on niin kuin tämä systeemi niin kuin näkyy myöskin sit siinä, että kuinka heihin suhtaututaan niin kuin sellaisina, että helposti jos joku vika on, niin sanotaan, että palvelu ei ole riittävän hyvää tai tasokasta, ja nyt voidaan lähteä seuraavaksi, mutta opettajakunta on myös tullut tänne puheen siitä, että niin kuin mistä sitä ostetaan ja onko se hintansa väärteen. Eli ihmisistä ei tavallaan enää, ihminen ei ole enää niin kuin ihminen, vaan hänestä tulee niin kuin hyvin pitkälle tässä niin kuin sellainen ikään kuin tämmöinen niin kuin välineellinen, hänelle tulee rahallinen arvo, jonka kautta häntä määritetään. Sitten myöskin muita posioita, jos ajatellaan koulunkäyntiavustaja, tässä tulee tämä akateemisuusjuttu, eli opettajalla on akateeminen koulutus, niin hän on ikään kuin tietävämpi ja osaavampi, ja koulunkäyntiavustaja, jolla ikään kuin vain on se joku muu, niin hän ei sitten olekaan niin kuin samassa määrin arvostettu. Ja välttämättä häntä ei kuulla niin hyvin sitten näissä asioissa, kun sitä opettajaa ja opettaja ikään kuin tietää, mikä on sen oppilaan parasta tässä. Nämä on niin kuin sellaisia kysymyksiä, missä tulee niin kuin monirakenteellisiin asioihin, että niin kuin, miten koulu ikään kuin muodostuu. Ja siellä on sekä koulun sisäisiä juttuja, mutta sitten on nämä niin kuin monet ammatteihin liittyvät. Sitten on tämä iso ulkoistamiskysymys. Ja sitten just tämä, että kuka saa opettaa siellä keskellä päivää ja ketkä on ikään kuin ajatellaan tällaiseksi normaaleiksi oppilaiksi. No mitä toisille sitten tehdään, niin menen siihen kohtaan. Mutta mä sanon vielä sen verran tähän itse asiassa tähän edelliseen liittyen ja ylipäätänsäkin, että myös tässä kun oli näitä eroja ja niin kuin opettaja tunnisti, että joihinkin asioihin liittyy niin kuin kielteisiä merkityksiä niin kuin eroihin, niin he yritti kyllä myöskin osa muuttaa niitä, että opettajalla on myös niin kuin, siis sillä lailla, niin kuin haluan sanoa sen, että kun te tunnistettiin, niin yritettiin tehdä jotain. Mutta että sitten välttämättä se ei aina onnistunut se niin kuin, tämä erilaisuuteen liittyvä kielteisen niin kuin, merkityksen purkaminen, koska yksi tapa, jolla yritettiin purkaa sitä, että, no, että erilaisuus lähtökohtaisesti merkkaa jotain ikävää, oli se, että sanottiin, että kaikkihan on erilaisia, jolloin tulee sellainen tilanne, että ikään kuin hävitetään siitä se ajatus, että joitain pidetään kuitenkin enemmän erilaisina kuin toisia. Ja mihin kaikkeen se liittyy sitten se, että pidetään enemmän erilaisina. Ja sitten sanottiin puhua siitä, että no, mutta onhan siellä niin kuin toisten joukossa niitä niin kuin meidän kaltaisia. Että hänkin tunsi sieltä sen jonkun
arabiankielisen ihmisen, jolla jossain maassa, ja hän käysi Hemingwayt ja kaikki niin kuin vaikka suomeksi tai englanniksi tai näin, jolloin tavallaan pitää osoittaa, että kyllähän siellä on ihan niin kuin järkeviä tyyppejä, mutta se järkevyys määrittyy sen Hemingwayn kautta, joka on taas hyvin tietystä kontekstista tuleva juttu, joka määrittää, että se ei määrity hänen ehdollaan, vaan sen niin kuin puhujan ehdolla. Ja sitten se, että saatiin tuossa, niin kuin oli se, että jos esimerkiksi niin kuin vaihdetaan nimityksiä, että ei puhutakaan erityisoppilaista niin kuin erilaisina, vaan erityisinä, niin se sitten niin korottaa positiivista ja hernonalaista erityisoppilasta. Mutta sitten käytännössä se, kuitenkin se erilaisuuden stigma edelleen siellä säilyy. Ja sitten siinä niin kuin puhuttiin myöskin, jotkut opettajat puhuivat siitä, että vaikka niin mitä nimitystä vaihdetaan, niin aina siihen sieltä esimerkiksi liittyy. Ja niin siihen liittyy, koska se on aina sitä, mikä tuotetaan epänormaaliksi. Eli jos me ei tätä normaalin ja epänormaalin välistä jakoa niin kuin, pureta, niin se on ihan sama, että miten aina yrittää määritellä lavemmin tai puhua, että noikin kuuluu tänne normaaleihin, mutta siellä on aina joku siellä epänormaalissa sitten kuitenkin siellä kategoriassa. No sitten mä kerron siitä, että miten toisiin suhtaututaan. Eli jollain lailla myös pitää, että kun on johonkin kategoriaan asetettu, että kategorian asettaminen on aina vallankäyttöä, että sut määrittää jonkun tietyn asian kautta, että olet tätä, ja sitten sitä käytetään niin kuin ennusteena siihen, että ahaa, mitä sä tulkoisesti teet, tai sitten selitetään, no joo, mutta se on sellainen tyyppi, se on sitä tai tätä tai tuolta, siksi se toimii näin. Niin tämä on niin kuin vallankäyttöä siinä, niin se, että tässä esimerkiksi se, että tuodaan esiin se, että kuinka, että ne, jotka on niin kuin jatkuvasti tekee jotain, niin heidän toimintaansa koulussa puututaan ahkerammin ja tiukemmin, mutta sitten kun joku satunnaisesti hölmöilee, niin se on sitten niin kuin sellainen, joka menee niin kuin enemmän läpi. Eli tavallaan oppilaat jakautuu näihin, niin kuin, jotka yleensä toimii kunnollisesti ja vain satunnaisesti hölmöilee, ja sitten on ne, jotka systemaattisesti ikään kuin aina hölmöilee. Ja tämän kautta itse asiassa niin toistaa itse itseään, että sitten kun tällainen kunnolliseksi määrätty oppilas hölmöilee, niin se on satunnaista, mutta sen toisen kohdalla se on systemaattista. Ja näin niin kuin se tulee aina uudelleen. Ja sitten se, että kuinka puhutaan siitä, että kuinka sitten nämä erilaisiksi tuotetut oppilaat, niin ei välttämättä niin kuin, ei heitä haluta sinne luokkiin, vaan ne haluttaisiin mielellään ulkoista jonnekin muualle. Eli jos on hankala erityistapaus, niin sitten pitäisi viedä jonnekin muualle, koska se kohtaa aika tavallaan ja se tuletaan jo vetoamaan opettajan koulutuksen ongelmiin ja kaikenlaisiin asioihin siinä. Ja sitten se, että miten käytetään tämmöistä samanlaista ja erilaista kohtelua normaalistumisen välineen, niin tässä on se ajatus, että tasa-arvoksi ajatellaan niin usein se koulussa, että kun kaikille tehdään just samat jutut ja samalla tavalla, niin se on niin tasa-arvoa. Ja sitten se epätasa-arvo on se, että joillekin annetaan jotain niin kuin erilaisia mahdollisuuksia tai poikkeuksia. Et tosi usein se nousi sieltä, että vaikka samaan aikaan tehtiinkin näitä poikkeuksia, mutta kuitenkin se samanlainen kohtelu ja se ajatus, että se on tasa-arvo, niin oli usein se lähtökohta. Ja siinä niin kuin, tavallaan tulee se, että niin kuin yksittäisten oppilaiden kohdalla tehtiin näitä poikkeuksia sillä lailla, että okei, no jos muut menee uimaan ja sitä, että yksi oppilas ei voi tulla uimaan, niin sitten okei, se voidaan jotenkin järjestää näin. Tai jos oppilas tarvii vaikka apua opiskelussa, sille yhdelle järjestetään ne, tai jollekin ryhmälle järjestetään jotakin. Mutta tämä systeemi jakaa heti taas tämän normaalit ja poikkeuslapset, joiden kautta tässä niin kuin toimitaan. Ja sitten, jos tavallaan niin kuin ajatus olisikin se, että mitä jos koko koulu muuttuisikin niin, että ihan mulla toisenlaiset lähtökohdat olisi se koulun toiminnan perusteena, että se koko toimintakulttuuri ei perustuskaan tähän tiettyyn niin kuin samanlaiseen kohteluun, samalla tavalla tekemiseen, jonka määrittää tämä normaali, niin se oli lähtökohtaisesti semmoinen, mihin ei mielellään ryhdytty. Ja se, että kuinka opettaja puhuu siitä, että ekaluokan alussa koulun sääntöihin rutinoitutaan, ja tavallaan se, että silloin opitaan se, että on tavallaan nämä pääsäännöt, joiden mukaan toimitaan, ja sitten on olemassa ne poikkeukset. Ja tämä niin kuin sisäistetään niille lapsille, että näin niin kuin toimitaan, että joilla on eri systeemit, sitten jos on jotain poikkeuksia, jotka otetaan niin kuin huomioon. Mutta sitten tässä on niin kuin jännä nähdä taas se, että miten tämä valta toimii. Eli nyt kun on opetettu oppilaille, että kaikille on samat säännöt, niin jotenkin kohdalla tähän poikkeuksia. Niin sitten itse asiassa oppilaat alkaa hyvin nopeasti niin kuin näkee, okei, se on sitä tasa-arvoa, se on niin kuin oikeudenmukaisuutta. Ja sitten aletaan heti perään, että hei, miksi tuon ei tarvitse tehdä, miksi toi tekee noin, miksi toi saa tehdä noin. Eli oppilaat alkaakin itse asiassa valvomaan sitä, että se opettaja noudattaa sitä sääntöä. Ja silloin tavallaan niin kun opettaja joutuu oppilaiden valvonnan alaiseksi tietyssä mielessä. Ja niin kun jotenkin opettajakin puhuu vähän siitä, että tämä on niin kun hankala paikka.
niin opettaja alkaa nyt melkein kokemaan syyllisyyttä siitä, että apua, että jos mä oonkin nyt epätasa-arvoinen, kun mä nyt annoinkin tuolle oppilaan, että sen ei tarvitse tehdä tätä samaa asiaa. Eli tavallaan niin kun siitä alkaa tulla sellainen vastavuorinen homma, että sen opettajankin reiluus ikään kuin määrittyy nyt tämän saman logiikan perusteella, ja lapset myös valvoisivat sitä, koska heille on opetettu se, että näin tämä niin toimii. Ja sitten se, että kun tehdään poikkeuksia, niin tässä on taas yksi iso niin kuin, yhdenvertaisuuskysymys, että millä perusteella. Että joskus sanotaan, että voidaan tehdä poikkeus johonkin vaikka, että voi mennä housuissa uimahallin saunaan, jos siihen on hyvä syy. Että tämä pitäisi niin kuin, ymmärtää koulussa tässä opettajalla, että tämä puolustaa oppilasta. Mutta sitten, että millä perusteella se hyvä syy määritetään. Eli ensinnäkin, niin kuin, kenen logiikan perusteella, sen opettajan logiikan perusteella vai sen oppilaan. Ja sitten se oppilas, joka on lähtökohtaisesti kuitenkin, hänellä on vähemmän valtaa kuin opettajalla, niin hän joutuu tunnustamaan sen asian ikään kuin sille opettajalle, joka sitten hyväksyy tai hylkää sen syyn. Niin siinä on joku valtakysymys jälleen. Ja sitten tavallaan se, että niin kun tässä ei niin kun käydä ollenkaan niin kun sitä keskustelua, että millä perusteella me saadaan nämä niin kun syyt. Ja koska siis jollain perusteella, se, jos opettaja ei vaikka tunnista jotain asiaa, että tämä voisi olla hyvä syy, niin se jää niin kuin häneltä huomaamatta ja hän ei niin kuin ikään kuin voi siihen sitten reagoida, koska hän toi ei kelpaa syyksi. Eli tässä käydään niin koko ajan vallankäyttöä tämän asian niin kuin kanssa. Ja sitten vielä tuosta, että mitenkä niin kuin sitten oppilaita ulkoistetaan, niin on se, että tässä me opettajat puhuu siitä, kuinka hän on kokenut kollegojensa puolelta sitä, että ekaluokalle kun tulee, niin jotkut kieltäytyy ottamista tiettyjä oppilaita, koska ne on liian vaikeita. Eli opettajat saattaa arvostaa tämmöistä vallankäyttöä, että mä en ota tuota. Ja sitten jotkut toiset voi olla silleen, että okei, mä voin ottaa kaikki, ketä vaan haluatte, että täällä on ovet auki. Mutta tietyllä tavalla tämmöistä myöskin siinä. Ja sitten se, että kuinka tuotetaan tämä ajatus, että no, kun ei sopeudu, niin se on oma valinta. Eli täällä tämä opettaja sanoo niin kuin siitä, kun on mahdollista, että oppilas on ollut pois liikuntatunneilla, niin hän vaan merkkaa poissaolot ja antaa asian olla, että ehkäpä joku sitten jossain huomaa, on ilmeisesti aika turhautuneena. Mutta sitten tavallaan kun toinen opettaja, joka tuntee tämän oppilaan, niin yrittää puolustaa sitten, että hei, että tässä voi olla niin monta syytä ja kieli vaikka. Niin sitten hän niin tuntee, että no, kun ei itse sopeudu, niin syytää muita. Eli tietyllä tavalla se, että se on oma vika, että kun hän ei tänne sopeutunut, niin sitten niin kuin, tavallaan itse saa, niin sen, itse saa vastaa siitä. Sitten oikeastaan niin kuin aika viimeisenä juttuna niin se, että mistä ollaan sitten valmiita neuvottelemaan silloin, jos puhuttaisiin, että pitäisi toimintakulttuuria muuttaa, niin tulee lähtökohdaksi se, että puhutaan, että no joo, me voidaan muuttaa jotain, mutta kun me tullaan täältä vastaan, niin niiden toistenkin pitää tulla tähän näin, ja sitten me siinä keskellä niin kuin kohdataan. Ja sitten tavallaan, että jos he eivät niin kuin neuvottele, niin ei mekään sitten anneta täältä periksi näistä suomalaisen kulttuurin tavoista. Ja tavallaan niin kuin tässä se lähtökohta, että mikä me ajatellaan ensinnäkin vastaan tulemiseksi, niin se ei ole niin yhteisesti määritettyä, vaan se on tämän niin kuin, valkoisen keskiluokkaisen opettajan määrittämä. Samoin sitten se, että jos ajatellaan, että se toinen, joka ei ole ehkä lähtökohtaisesti niin kuin yhteiskunnassa on niin kuin alisteisessa asemassa, niin hän joutuu koko ajan neuvottelemaan. Hän ehkä joutunut jo tulemaan vastaan aika monessa asiassa niin kuin monta kertaa, mutta silti ikään kuin oletetaan, että sillä ei ole saanut joku puoliväli, missä sitten kohdataan. Ja itse asiassa se, että miten tämä neuvottelu tässä on, niin jos tämä toinen sitten kieltäytyisikin, että en mä tuu, niin sitten häntä helposti pidettäisiin vaikka hankalan tyyppinä, että no ei sun kanssa voida mitään yhteistyötä tehdä, jos et sä tuu tähän puolen väliin. Mutta mä näen, että tässä ei itse asiassa neuvotella, vaan se, että koko peli on etukäteen määritetty, ja pelin henki on tavallaan se, että täältä käsin näistä meistä valkoisista keskiluokkaisista opettajakunnasta ja tästä koulusysteemistä määritetään se, että mikä on neuvottelua, mistä neuvotellaan ja myöskin mitkä on mahdolliset lopputulokset. Ja silloin niin kuin sen mukaan joko toinen tulee tai sitten ei tule, jos ei tule, niin on hankala tyyppi. Eli tämä on itse asiassa niin kuin tämmöinen neuvotteluhuone, missä on valmiiksi pantu tuolit ja paperinuket tietysti mielessä siihen ja sitten ikään kuin ollaan neuvottelemassa, mutta todellisuudessa me ei käydä sellaista neuvottelua, jossa niin kuin kohdattaisiin sillä lailla, että molemmat lähtökohdat olisivat yhdenvertaisina ja lähdettäisiin sitä niin kuin keskustelemaan, vaan niin kuin jommankumman tieto ja käsitykset siitä, miten asiat on, niin on ensiasia ja sitten se toinen niin kuin asettuu jo toiseksi sitten siinä. Oikeastaan niin kuin näillä eväin nyt tähän alkuun, niin enemmän sitten löytyy
kirjasta, joka myös sitten löytyy webistä PDF-nä, että jos haluatte katsoa tarkemmin, niin siellä on paljon kielistä muuta. Kiitos Anna-Leena, ja ennen kuin vähän keskusteltiin, että haluttaisiin tässä ennen kysymyksiä herätellä keskustelua, ja sitä varten ollaan kehitetty kolme kysymystä, jotka pohjalta voisi pienemmissä ryhmissä keskustella. Ei tehdä mitään jakoa kuuteen tai mitään vastaavaa, katsokaa siitä ympäriltä ihmisiä, joita tunnet tai ette tunne entuudestaan, ja voitte keskustella vapaammin sitten siinä. Käytetäänkö joku 10 minuuttia tähän, sitten siirrytään kysymyskeskusteluun. Kysymykset, joita voitte käyttää keskustelunne pohjana, ei tarvitse jokaista käsitellä, ja jos mitään ei innovaa, niin ei käy sitten mitään. Mut ensimmäiseksi olisi tämmöinen, että keskustelkaa omista kokemuksista toiseuttamisesta, on se sitten koulussa tai jossain muualla tapahtunut. Toisena kysymyksenä olisi, että voitte jakaa kokemuksianne sellaisista tilanteista, jossa yritykset toiseuttamisesta eivät onnistuneet syystä X. Ja viimeisenä tämmöinen vähän johdatteleva kysymys, että mitä muita toiseuttamisen tapoja valtio käyttää? Jes, ei muuta kuin keskustelua. Se on
Thank you.
Thank you.
Okei, onko keskustelut pikkuhiljaa käyty? Toivon mukaan herätti ehkä joitain ihan uusia kysymyksiä. Jos teillä jo tuossa luennon aikana tuli mieleen kysymyksiä, niin toivon mukaan ne ei nyt unohtunut kaikki. Mä fasilitoin tässä keskustelua. Täällä on sen verran paljon porukkaa, että ei voida ihan niin kuin vapaasti käydä tätä. Pyritään takaamaan muutamalla käytännön jutulla se, että mahdollisimman moniääninen ja tasa-arvoinen keskustelu saataisiin tässä aikaiseksi. Ja ihan ensimmäinen juttu, mä jaan puheenvuoron viittauksen perusteella. Mä istuskelen tässä, että mä en näe nyt siinä tolpan takana olevia ihmisiä kauheasti takarivissä olevat, niin kun haluatte puhua, niin viitatkaa ja heilutelkaa. Ja jos joku huomaa, että mä en näe sitä, joka viittaa, niin voitte sitten osoitella viittaavaan henkilön kohtiin. Puheenvuoroista ja sen verran, että jos teillä on kysymys, niin esittäkää yksi kysymys. Ei mitään semmoisia, että mulla on 5 kysymystä ja selitän ne nyt. Ne puheenvuorot on hankalia muistaa ja sitten kuluu paljon aikaa vastaamiseen. Pyritään takaamaan se moniäänisyys tässä keskustelussa. Ja jos haluatte käyttää jotain sivistyssanoja, niin voisitte määritellä ne, koska jos haluatte puhua vaikka poliittisen subjektin rakentumisesta tai jostain, niin sitten se olisi hyvä avata silleen, että ihmiset tajuaa, mistä puhutaan. Ja siitäkin on niin paljon erilaisia tulkintoja niin poispäin, että on sitten hyvä, että kaikki tietävät, mitä käytetään. Onko näistä nyt kysyttävää? Ja viitata jos on, mutta eiköhän aloita keskustelua. Liittyen, koska se on niinku yliopistossa on niinku vaan siis jatkuva tällä samalla niinku systeemillä. Sitten se on jotenkin vähän sellainen korjaa ehkä usein hirveästi vaikka kritisoidaan fossiilikapitalismia ja sen niinku tätä järjestelmää, jonka se tuottaa ja ylläpitää, mutta se kuitenkin niinku nähdään yliopistossa opiskeluun on tosi haluttava ja arvokkaana tykkinen ollut täällä kyllä. Täälläkin varmaan monet opiskelee yliopistossa, ja sitten vielä sekin, että väitöskirja on yliopiston tuottamaa materiaalia, niin eikö se sitten tavallaan ole jotenkin vähän sellään ongelmallista? Joo, no yliopisto on niin siis siinä samalla, saman niin kuin järjestelmän jatkumyössä, se vähän eri tavalla tuotetaan niitä asioita, mitä koulussakin. Ja tietyssä mielessähän sehän on aina, että mitkä esimerkiksi, miten määritellään, että miksi akateeminen tutkimus olisi tai yliopistotutkimus olisi ikään kuin sitä taloudentietoa, on hyvä kysymys. Ketkä sitä tekee, ketkä pääsee sitä tekemään. Esimerkiksi se, että tehdäänkö vaikka tämmöistä monikuvallista keskustelua tai tekemistä. Tietyssä mielessä se on, ja jos ajatellaan yliopistotutkintoa, niin mä itse mietin sitä, että onko siinä mielessä kiinnostavaa se, että ikään kuin tämmöinen kategorioittaminen, että sitten kun on jostakin valmistunut tohtoriksi, niin se ikään kuin tuo takaisin luotettavamman tai paremman tai korkealla arvostelun tiedon, mitä se ei sitten kuitenkaan niin kuin ole niin kuin sillä lailla. Mä sanoisin, että mielekästä olisi se, että sitä tehtäisiin
paljon ja monissa paikoissa ja niiden välillä tehtäisiin yhteistyötä. Että tavallaan niin kuin, tässä on niin kuin se, että ja sit se, myös toinen juttu on se, että ne, jotka tutkii, niin vois, ettei ne vaan tutki jotakin, vaan ne myös toimii. Ja sitten näette linkki myös toimijoiden välillä voisi olla, että molemmat niin olisivat mukana molemmissa. Että me arvostaisiin muutakin ja sitä ei määrittäisi vaan niin kuin akateemisen tutkimuksen kriteerein. Ja että se, että se myös tarkoittaisi sitä, että ei tehdä sitä jostain tuolta mahdollista, mutta olisi yhtä lailla. Uskotko, että se on kuitenkin järjestelmä niin mahdollista, että no, olla siellä järjestelmän sisällä ja sitten mukaan niin olla jotenkin se ulkopuolella on samalla kuin myös eri kriteerit, että se on, hyväksyt ne uusi rivat ja sitten se on tota, se on hyvä kysymys. Mä olen miettinyt itsekin just paljon sitä, että mikä niin kuin mahdollista ja missä tulee rajat. Vastaan sen perusteella, milloin voidaan listämään niin erilaisia esteitä sille, jos sanoo liikaa jostain asiasta tai toimii jossain asiassa liikaa. Ja mä ehkä niin kuin ajattelen, että ikään kuin niitä rajoja, että toimimalla siellä sisällä ikään kuin käyttämällä sitä systeemiä myöskin niin kuin huojuttamalla, niin silläkin pystytään tekemään, mutta että ikään kuin se ei saisi olla vaan niin kuin se vaan, että myös tarvitsisi niin kuin ihan hirveästi sitä kaikkea muuta, joka toimii. Että on, se on niin kuin ongelmallista, mutta sitten toisaalta joskus mä ajattelen myös se, että joskus myös sisältä vaikuttaminenkin on hyödyllistä sen sijaan, että se vaikuttaa vain ulkopuolella. Niin molempia tarvitaan niin kuin siinä. Mutta sitten se on niin kuin jokaisen tutkija niin kuin, ehkä semmoisena niin kuin miettimisen paikkana se, että tota, miten niin kuin, niin, että tavallaan mikä on se, mitä itse niin noudattaa ja tavallaan niin kuin, että sit kun rajat tulee vastaan, niin sitten täytyy tehdä niin kuin erilaisia päätöksiä. Mä en tiedä, osaako vastata sulle tähän eri koossa, mutta on niin kuin täysin ratkaisevaa juttua, mutta että niin kuin, niin. Okei, seuraava kysymys. No koulua ajatellen, niin jos just miettii niitä, että pitäisi jotenkin saada sitä rakennetta muutettua, niin mä vähän ajattelen, että meidän opetussuunnitelma ei ole niin kuin vallan paha, ja seuraava on varmaan niin kuin vielä parempi, jos perusopetuksessa puhutaan niin kuin ajatellen tätä, että se ei ehkä ohjaa siihen niin kuin toiseuttamiseen. Mutta sitten opettajan koulutus ja sitten toisaalta oppimateriaalit. Niin mitä sä näet, että miten, tai onko ne sunkin mielestä ongelma, niin kuin mun mielestä, ja mä, että miten niin kuin siihen pääsis vaikuttaa, että ei ne opettajat varmaan niin kuin tahallaan. Joo, ei niin kuin se on niin kuin. Ja opetusmateriaalit on täynnä sitä heteronormatiivisuutta ja tämmöistä länsi ja ne muut meininkiä. Kyllä. Niin, no se on tietysti opetussuunnitelmassakin, että miten niitä ajattelee. Että juu, varmaan jotkut asiat on, mutta se mikä tällä hetkellä on tilanne, niin siellähän ei niinku sukupuolta juuri aikaa mainita. Ja jos mainitaan, niin se on hyvin yksilökeskeinen käsitys, se on niinku yhtynyt siihen. Sitten se on hyvin yksilökeskeinen. Kun 70-luvulla, kun tehtiin tämä ensimmäinen peruskoulutussuunnitelma, niin se oli niinku rakenteista ja sillä lähdettiin siitä, että se mistä ne oppilaat tulee, ja hirveän määrä erilaisia juttuja, niin luoteltiin, mistä kaikista erilaisista taustoista on voi tulla. Ja tämä vaikuttaa, ja se opettaja ja se koulu, ne yhdessä muodostaa se, mitä on olla koulussa. Nyt se on hyvin niin kuin individuaalista ja yksilökeskeinen, että se on niin oppilasilla ei ole ruumista, hyvä syytä, ja sitten siellä niiden opettamista. Että siinä on tämmöisiä isoja pohjavirtauksia, jotka itse asiassa kaltaisi käsin niin tällä hetkellä myös sillä tavalla, että me häviätään, siellä on se rakennus. Niin kun mä näkisin, että siellä on paljon se, niin kun, että mitä tarvitsisi muuttaa, mutta tietenkin se, että silloin taas rajat, että mä oon itse huomannut sen keskustelussa, että mitä on yrittävällä sen järjestelmä, mitä tekee sitä, niin jostain tulee se rajoittaa, mikä on mahdollista ja mikä ei ole. Että et tavallaan niin kun, taas on sitten se, että iso kysymys on, että kaikki ne jutut, mitä haluaa koulua, pitää yhtäkkiä puuttua, mutta toisaalta käykö niin, että kun me pilataan niitä pikkujuttuja, niin me ei koskaan niin mennä siihen isoon kysymykseen, mitä lähdetään koko valtiojärjestelmä pitää sitä palvelua koulutuksella. Eli tavallaan niin me luodaan sitä illuusiota tasa-arvosta, eli kun me vielä vähän kehittää tota ja tota, niin sitten päästään.
Ja sitten kun tullaan oppikirjojen jälkeen, niin opettajakoulutuksia, niin opettajakoulutuksia, niin mitä opetussuunnitelma sanoo, niin sitä tehdään tosiaan, eli monimutkaiset asian monisyisyyksiä, valtasuhteita käsittelevät kirjat ei välttämättä myy tässä mielessä. Eli rata puhuu hyvin paljon siellä. Ja sitten opettajakoulutus, joka on tavallaan tämmöinen koulujatkumo, niin se on sitten tavallaan se, mikä niin siellä, minkälaiset käsitykset siellä on, niin se on tietenkin myös hyvin oleellista sit siihen, että auttaa nuo kysymykset. Eli siinä on monta tällaista, eli kaikki on tämä vastaan, mutta tavallaan se, että pitäisi kysymys, se iso kysymys muuttaa vähemmän myös sitä, mitä koulu palvelee. Ja kenen valtio, kenen siellä on, ja ketkä kaikki ovat niin sillä alusta esiäisessä pohjoisessa. Siitä, niin niitähän on ollut Suomessa, niin näitä erilaisia peruskoulukokeiluja, vaikka niistä tullut
tulla ja näin. Missä ikään kuin lähettäisikin ihan eri lailla ja purettaisiin niitä järjestelmiä, jotka on. Että tavallaan, ettei tule sitten sellaista, että ikään kuin on se, mutta sitten kuitenkin jossain kuitenkin sit se leikkaantuu poikki. Tämä on niin kuin hankala kysymys. Mä en niin kuin sanoisi, että ei pysty, mutta että jos tavallaan nyt vaikka opettajat lähtisivät toimimaan ihan eri lailla, ja niin olisi niin kuin hauska nähdä, että mihin se johtaa, että tuleeko jossain vaiheessa joku sanomaan, että nyt pitää lopettaa. Ja olisiko se vaikka koulussa vai tulisiko kaupungilta kenties joku vaikka Helsingissä nohti, että nyt olkaa siellä kunnolla tai jotain, tai missä se tapahtuisi, vai voisiko mennä läpi sellainen järjestelmä. Mutta ehkä se vaatisi sen, että lähdetään viemään niin kuin semmoista niin kuin iso juttua tekemään systemaattisesti toisin ja työntämään niitä rajoja. Tähän väliin vielä muistutuksena se, että vedetään jatkokysymykset myös niin kuin fasilitaattorin kautta. Tässä tosinaankin mä koitan zoomailla tilaa silleen mahdollisimman tarkasti. Ja tässä on taustalla just se, että koitetaan saada semmoinen moniääninen ja tasa-arvoinen tilanne, jossa ei, nopeat eivät syö hitaita ja niin poispäin. Mutta siinä seuraava kysymys. Joo, on oikeastaan hyvä. Kuulostaa, että mitä peruskoulussa tällä hetkellä ehkä on uudistuksena menossa joissain kohdin, niin just tämä erityisoppilaiden inklusoiminen tavallisiin luokkiin ja muuten, joka nyt valitettavasti tuntuu, että se on kunnissa eri tavalla otettu ja siis koettu säästökeinona ja hirveän monta niin kuin, mun mielestä semmoista väärinkäsitystä tavallaan sen ideologian pohjalta. Jotenkin ehkä, että onko se siihen miten perehtynyt, kun itse tekee siis sitä työtä, että on purkanut omaa erityisluokkansa ja on sitten tämmöisessä ryhmässä ja kokee, että itse mä en enää vaihtaisi omaa työtapaani niin kuin enää siihen vanhaan malliin missään tapauksessa ja jotenkin tämän on niin kuin silleen sydämellä haluaisi tätä asiaa muuttaa, mutta sitten koko ajan, oliko se nyt eilen viimeksi, Hesarissa oli taas joku erityisopettaja ottanut kantaa, että nyt kohta mennään takaisin pienryhmiin, koska nyt pilataan oppilaita ja tämä tuhoaa kaikkea. Ja näitä tulee aika ajoin koko ajan niin tuolta mediassa sit sitä toista puolta ja totta kai opettajat on väsyneet ja kaikkea. Mutta onko sinä niin siihen tutustunut tai silleen, että miten sitä muutosvoimaa, koska siinähän on just nimenomaan tästä asiasta kysymys. Ja tätä on niin kuin, ehkä virastotkin minusta alkanut niin ymmärtää ja niin monessa kunnassa on alettu jo päättäjät niin tekee näitä ratkaisuja. Mutta sitten se on hirveän vaikea, jos se tulee ylhäältä päin, koska siis just nimenomaan ihmiset on se rakenteen orjia, eivätkä ymmärrä sitä kyseenalaistaa sitä rakennetta, kun luulevat tekevänsä hyvää niillä omilla tavoilla, mitkä on ollut. Ja sitten se vaan pitäisi jotenkin lähteä niin, että ne ihmiset itse löytäisi sieltä se työpari, jonka kanssa ne haluaa tehdä ja oppisi sitä kautta, että oikeasti tämä on paljon parempi tapa tehdä töitä ja muuta. Mutta miten sen saisi tässä Suomessa vedettyä läpi? Niin toi on niin kuin hankala sillä lailla, että jos on erityisluokissa, niin siellä on tavallaan ulkopuolella syntynyt sinne jonnekin. Ja kyllähän. Ja sitten kun tullaan ryhmiin, niin sitten se onkin tiedon sama ryhmä, niin jos se tiedon käsitys on sellainen, että sen kautta koko ajan tuotetaan, niin silloinhan me tehdään sitten samaa. Mutta jos sen käsityksen tiedosta pystyy vaikuttamaan, että tavallaan jotenkin niin kuin, sinne ei synny niin kuin siinä arjessa sitä semmoista, aletaan luokittelemaan sen, että kuka on nyt se normaali ja kuka on oikeava. Niin silloinhan se mahdollistaa erilaisen toiminnan tilaa. Mä en ole siihen hirveästi perehtynyt. Mä sanoisin, että aika monessa jutussa ja siihen itse asiassa tähän edelliseen kysymykseen liittyen, niin oleellinen on aina se, että nyt se lähtee, että me tarvitaan muutettu siellä tavassa ajatella, tavassa nähdä ihmisen tavassa nähdä maailma. Ja siellä tavallaan, että se alkaa muuttua ja silloin tietyllä tavalla sen kautta myös sit se, että tuleekin itse asiassa ehkä tuottaneeksi sitä puhetta koko ajan, että haa, että tämä kirjakirjoittaja nyt tekee niin kuin näin tai tämä rakenne nyt tuottaa tämmöistä niin erityisoppilalle ja sitten sitä alkaa muokkaamaan. Sitten pitäisi lähteä sieltä. Siinä on kuitenkin tavallaan se vielä, että se, tai mä näen sen sillä tavalla, että se, että me yritetään olla kaikki yhtä ja niin kuin tavallaan, että luokassa on kaikki mahdollista ja kaikki on omalta viivaltaan lähdössä ja muuten, niin siis se, että se ei kuitenkaan tarkoita sitä, että lakastaa maton alle ongelmat tai semmoiset, että tarvitaan erityisiä tukitoimia ja tarvitaan tiettyjä yhtiöjä, resursseja ja muuta. Mutta tavallaan just tämä puhe on nyt se vaikeus, jos ei sitä ymmärrä tavallaan, että se ei välttämättä, että sen tuen voi tuoda sinne, missä lapset on, eikä viedä tavallaan aina tuen piiri johonkin ulkopuolelle. Joo, kyllä. Ja tavallaan se, että jos se lähtisi semmoisesta niin
jotenkin ehkä semmoista monimuotoistumista ylipäätänsä ja niin, että siinä on niin kuin monenlaisen toiminnan ja tekemisen ja tuen mahdollisuudet ja sitten niin kuin monenlaisen tiedon mahdollisuudet. Että niin kuin kaikella tavalla jotenkin tulisi semmoinen, että se yksi tapa ajatella ei niin kuin siinä se, että siinä on koko ajan rinnalla jotain muita, jotka on niin samalla tavalla valita. Ja mutta erityisesti elämäpuolella kyllä niin paljon. Joo, tätä, mä en ole siis sillä lailla, että kun tässä on niin, niin monia juttuja, jotka tähän liittyy, ja sitten tavallaan se, että mikä on niin tavallaan niin se, että se tapa, että varmaan jonnekin piiloon ja jonnekin, että ollaan täysin erillään, niin sehän pitää yleistyä. Se, ja Suomi on siinä asiassa, joka on vanhatantainen siis moneen muodossa. Tämä järjestelmän muuttaminen tuo toisiin mahdollisuuksiin, että se niin just ei automaattisesti ole siellä vaan sitten karotaan. Onko seuraavaa kysymystä tai kommenttia? Ole hyvä. No, mulle tuli tilaa lähinnä sellainen ajatus siitä, että onko jotain sellaisia kokemuksia siitä, että tavallaan että olisi jotain yksittäisiä opettajia, jotka viitoksetkin selkeästi haluaisi lähteä toteutumaan tätä jotenkin toisella tavalla niin suhtautumista näihin asioihin ja tavallaan, jos tavallaan kuulee, jos jollain jotain kommenteita kokemuksia siitä, että miten se tavallaan se yhteisö siinä sitten toimii, että annetaanko jonkun toimia sitten niin kuin eri säännöillä siinä vai yhteisössä. Täällä on ainakin kaksi ilmoittaa kiinnostuneita. Mulle on käynyt siis hirveän paljon niin kuin itse, en ole siihen. Mä en mennyt tuolta sanoa, mutta että erilaisia varmaan juttuja niin kuin on tehty. Siis niin kuin nytkin, ja sitten on näitä, että ikään kuin ei opiskella sen välttämättä siinä virallisen koulun tai ei ihan millään opseella, vaan muut. Että niin kuin ehkä sitten just jossain tuolla 60-70-luvulla on ollut nämä kaikki kokeilut, joista sitten tuli myös jännittäviä juttuja, missä vaiheessa lähti sitten suitsimaan sitä toimintaa. Niistä mun mielestä siellä vuoden 70-opsissa myös kerrotaan niin taustalla siitä, että siinä on jollaisia kokeiluja. Se on vasemmistolaisia kokeiluja ja sitten jossain vaiheessa rupesi tulee Raamattu vastaan. Mutta mulla ei ollut sillä lailla tarkemmin, mutta mä niinku ajattelisin, että sillä lailla se olisi niinku äärimmäisen kiinnostavaa, että sen sijaan, että ne kokeilut jää niinku sellaisiksi marginaali-ilmiöisiksi, jotka jää niinku sen ulkopuolelle, niin toisaalta se olisi vähän hauskaa, että jos se niinku rupesikin oikeasti niinku ihmiset niinku suurissa mittakaavoissa toimimaan ihan eri lailla, niin mitä sitten tapahtuisi? Se olisi niinku jännittävä nähdä, että jos sitä ruhtuisi voittamaan siellä. Mulla ei tietoa. Ja mistä se sitten tehdään ja miten mulla on monesta paikasta yhtä aikaa niin kuin mitään. Ehkä se saa uudelleen kuuluttaa. Mä en osaa vastata sitten tohon tarkemmin. Ei, mä en ole vihdytänyt. Voisi ehkä mainita, että anarkistista pedagogiikkaa ja anti-autoritaarista pedagogiikkaa on myös olemassa. Kuulettelemaan siitä, jos kiinnostaa, mutta siinä seuraava. Mä olisin voinut kommentoida, että mä esimerkiksi näin peruskouluopena, niin kiinnitän paljon huomioon tuohon, että en olisi niin kuin heteronormatiivinen ja että olisin sillä tavalla sukupuolisensitiivinen, mutta kyllähän se on niin kuin sellainen asia, että enhän mä käy opettajahuoneessa sanomassa niin kuin muille, että teidän pitää nyt myös olla niin kuin tällaisia, kun mä oon. Ja sitten mä kärsin, kun mulla on työpari samassa luokassa, joka ei yhtään tajua tällaisia niin säilyjä, enkä mä kehtaa sillekään sanoa niin päin naamaa, että lopeta hitto nyt toi tytöttely jo siinä prinsessoittelu ja niin kaikki. Niin, että on ongelma, just ehkä se, kun se ei tule mistään sellaisena niin yleisohjeena, että nyt kaikki näin. Jos ajatellaan, että meillä koulu on tämmöinen järjestelmä ja tämä on oikeasti ongelma, tämä eriarvoistuminen. Ja mikä olisi se linkki tässä koulukehityksessä, että mikä olisi se taho, mikä olisi tässä niin paras lähtettä asiaa purkamaan sun mielestä tutkijana? Onko se koulu, yksittäinen koulu, vai onko se opetuksen järjestäjä, vai sitten joku vielä niin kuin sitten, vai voiko se olla yksittäinen opetuksen? Jotenkin tuntuu siltä, että jos olisi
massoittain niitä yksittäisiä ihmisiä, jotka kertoo yksittäiseen. Mm-hmm. Se olisi olla käsittävää, koska vaikka koulutuksen järjestäjä niin kuin saa taitoa ylätä, niin muuttaa, niin sehän kuitenkin legitimoi koko ajan sen valtion ne tietyt. He yrittää sitä parantaa ja tekee sitä varmaan, toivon, että saamme tasa-arvoisemman koulun, mutta kuitenkin heillä on koko ajan se, että se tavoitteena on tämä systeemi. Tämä on aika intuitiivinen, jotenkin tuntuu siltä, että tavallaan jos siellä olisi sillä tavalla, että ruohonjuuritasolla tapahtua niin paljon asioita, niin olisiko ikään kuin sitten tavallaan se. Mä en ehkä usko, että hierarkia tekee itse itseään tarpeettomaksi kauhean helpoiksi. Okei, siellä. Mahdollista kuvitella sitä, niin silloin mä jotenkin päädytään tohtamassa uudelleen.
So, what is possible to imagine, can we imagine the world without the state system and the school would probably use that state? But if we can imagine that, so we can act differently. If we can imagine, maybe all we need to change the system to be in the same situation. Mietin sitä, että tuntuu, että sinun tämä toisenjohtamisanalyysi palaa aika paljon niin kuin valtiorakenteiden uudelleen tuottamiseen. Mutta mä oon miettinyt aika paljonkin viime aikoina sitä, että tavallaan jossain mielessä semmoinen erojen tekeminen näyttää liittyvän jotenkin määritelmällisesti inhimilliseen niin psyykkeen tai siihen, miten minuus rakentuu ja mitä meidän suhteet ympäröiviin yhteisön jäseniin muodostuu. Kaikki ei ole vaan samoja, vaan niin kuin asiat, jotka erottuu ja sitten saa tiettyjä merkityksiä. Ja tietysti aika paljon tulee annettuna niin kuin tiettyjen sosiaalisten suhteiden ja normien kautta. Mutta siis tavallaan, että mikä toi... siis mikä sun niin oma näkemys on siitä, että siis jos tavallaan ton meidän etenkin siis koulussa tapahtuvien erontekojen ja toiseuttamisprosessien jonkinlainen dekonstruktio, en käytä näitä sanoja, siis niiden purkaminen, niin ehkä sit auttaisi huomaamaan, että kyseessä on eräänlaiset valtion, kansallisvaltioon ja ehkä valkoiseen heteromieheen liittyvät etuoikeutetut suhteet, jotka näyttäytyy tietysti alistussuhteena niihin, ketkä näitä ideaaleja ei edusta. Niin tavallaan jos tämän tiedostaa ja jos näitä haluaa rupea purkaa, niin ei kai kuitenkaan niinku missään ole semmoista autoasta psykoositilaa, missä kaikki on vaan samaa ja ei tarvitse tehdä erojen tekoja. Tai siis tavallaan niin kuin hierarkiat ja erot ei ole sama kuin valtio. Joo, ja ylipäätään niin kuin erot ei ole sama kuin erot. Että voi olla niin kuin tavallaan siinä, että voi olla olemassa eroja ilman, että näin sanotaan arvojärjestykseen. Tai niitä aletaankin kategorisoimaan. Usein siihen, kun ruvetaan kategorisoimaan, niin tänne laitetaan johonkin ryhmiin. Niin sitä alkaakin äkkiä olla joku parempi ja toinen huonompi. Me voidaan niin nähdä, ja se, että me voidaan nähdä eroja, että se jos se, että kaikki on sama, niin se ei taas ratkaista, kenen se maassa sitten on. Siinä on aina joku arvotus jo sisällä. Et tavallaan se nimenomaan on, mutta se, että pystytäänkö me puhumaan niin kuin eroista ja tämmöistä moninaisuudesta ilman, että se on poikkeavaa suhteessa johonkin niin kuin juttuun ja se, että se ei määrity. Niin jos me pystytään ajattelemaan se sillä lailla, niin silloin mikä me voidaan koko erottaa, mutta ei aina määrittää niitä. Ja siis ei kaikki, niin kuin, niitä tehdään muutenkin, mutta tavallaan se, että kun on tyyppiset, niin kuin, mitä koulussa tapahtuu, niin samantyyppisiä systeemejä vähän muokattuna voisi löytää niin monista muista niin kuin instituutioista, kuten vaikka terveydenhuoltojärjestelmä, miten ihmisiä siellä luokitellaan, ketä laitetaan mihin tai joku seriaalitoimia tänne. Ja näistä muista jutusta, että tavallaan niin kuin koulu ei ole se aina vaikka. Ja sitten tavallaan se, että mistä nämä tulee sitten nämä niin kuin ajattelumallit ja tunnettavat. Niistä niin kuin jotenkin monet palautuu kyllä kuitenkin sinne valtioon, mutta on mahdollista ajatella sitten toisin. Että ei ikään kuin lähde toistamaan sitä, että mikä on se niin kuin valtion esimerkkinä vaikka se, että jos ruvetaan puhumaan niin kuin, kansantaloudesta tai kaksin terveydestä, niin voidaan puhua ehkä vaikka terveydestä niin jollain tavoin niin, että me ei lähdetä määrittämään, ei liitä sellaista asiaa kansanterveydestä. Ja niin kuin me ollaan siellä kansanterveydestä, niin sitten alkaa tulla sitä, että nämä, jotka tupakoivat tai nämä, jotka tulivat, yhteiskunnan varoja, mutta mulla lähtee jotain yksi. Pystytäänkö jotenkin niin lähteä keskustelemaan sillä tavalla, että siinä ei heti kohtaa tätä kansalaisena oleminen, valtion esimerkiksi oleminen.
en tiedä, saiko kannalla, missä on ehkä enemmän ajatuskirkkaalassa. Niin, mulla tuli tosta mieleen tosta, kun sä puhuit siitä, että kannattaako semmosia pieniä yksittäisiä muutoksia lähteä tekemään, tai siis silleen, tai et legittimoitte tavallaan sitä järjestelmää, jos siitä tulee pieniä parannuksia tai silleen, niin musta se on vähän kiinni siitä tavallaan, että mille taholle niistä parannuksista tulee tavallaan se kreditti, tai siis silleen, että onko niinku tyyli opettajien ja oppilaiden suoraan yhdessä tekemiin sellaisia juttuja, jolloin ne voi niinku tukea sitä ajatusta, että me pystytään yhdessä tekemään näitä juttuja, ja me ei oikeastaan välttämättä tarvita sitä instituutioa. Vai onko se silleen, että meillä Suomessa on niin hyvä koulujärjestelmä, että siellä joka voi tehdä tällaista, tai siis silleen, kun kyllä mun mielestä semmoista pienistäkin muutoksista voi olla tosi paljonkin hyötyä, mutta just jos me tavallaan tukee sellaista ajatusta, että me pystytään tekemään sitä yhdessä. Joo, varmaan on menossa, haluatko sä tähän?
Voi tässä, jos vastaat tähän kysymykseen, sitten vaikka joku kokoona loppuun. Eikö se nyt tavallaan saada semmoinen second chance? Tavallaan joo, mutta se on se sitten kuinka laaja se on ja onko se sitten ja kelle se sitten on ja onko se ihan vaikka kysymys. Ja tota, ja sitten jos ajatellaan siis niin kuin, no nyt mennään taas siihen kysymykseen, että onko tuo laitos vähän parempi kuin tämä laitos, jos ollaan kuitenkin sama järjestelmä sisällä. Että okei, sitten voidaan sanoa, että jos meillä on niin kuin näitä tämmöisiä, että voit sisällä tuolta puhuta tuonne ja sulla on se toinen chanssi, niin sitten sä oot, niin no, onko sitten jollain lailla parempi, ehkä se on, mutta sitten kuitenkin se sama ongelma ollaan erilainen systeemi niin sisällä. Ja mä niin kuin, mä en näe, että se kuitenkaan niin kuin toimii yhdenvertaisesti sit kuitenkaan kaikille. Siinä on enemmän mutta silti siellä on oma kulttuuri. On olemassa myös niitä reittejä, joista vaan niin kerta kaikkiaan pääsisi. Niin kuin tavallaan se ei välttämättä tunne niin kuin virallisesti samassa sinä täältä päästä. Mutta jos tuotetaan tietynlaiset ihmiset, se on tietynlaiset leimat ikään kuin oksissa, niin voi olla vaan, että sieltä ei vaan toisaalta se, että ei ymmärrä, että mikään ei ole mitään, mikään muutos ei olisi mitään, mutta se, että ei ne peitetä samalla näkyvistä sitä isoa kysymystä. Mutta ehkä nyt vaan toisenlaisten tulevaisuuksien ajatteleminen ja niiden mukaan eläminen olisi ehkä sellainen. Että jos alettaisiin elää niin, että voidaan kuvitella toisenlainen maailma ja voidaan ruveta elämään toimimaan sinne paljon, näitä sitä kautta. Mahtavaa, että syntyi näin vilkas keskustelu. Voitaisiin ottaa vielä ihan viimeinen kysymys. Mä oon tänään siivousnakissa tämän jälkeen, niin tässä on vähän oma lehmä ojassa myös keskustelun pituuden suhteen. Ihan niin monella tavalla, kun on niitä opettajia. Esimerkiksi mulla on luokassa siinä istuin tyyniä ja sitten voi olla useampi paikka, missä saa käydä ruutamassa tehdä pieniä liikuntavälipaloja, jos haluaa. Ja ei sitten, rangaista. Niin, yritetään tukea siinä, että jaksaa keskittymistä. Tuli se kasvoon. Onneksi tietoa. Se on opettajassa kiinnostunut. Meillä on maailman vapain työ Suomen opettajilla. Ihan joka luokassa voi olla ihan eri systeemi. Että ei mitään sellaisia ylhäältä tulevia ohjeita, että näin hoidat keskittymisen. Toivottavasti enemmän ymmärretään, että se ei ole katsotaan peiliin enemmän ja mietitään, että miten se opetus voisi muuttua niin, että siellä ei saisi olla opettaja. Toivottavasti menetelmiä. Vähän laajuisuus. Yes, kiitos kaikille osallistumisesta ja olkaa sitten seuraavalle häiriöltä luennolle ja niin poispäin.